Jos me rakennetaan kaupunkia, jossa meidän oma väki viihtyy, niin kyllä tämä sitten viihtyy startup -yrittäjätkin. Siis me voidaan ihan oikeasti markkinoida Helsinkiä. Viime kädessä me puhutaan ihmisistä. Mistä tulee seuraava Facebook? Voisiko se tulla Helsingistä? Mun mielestä voi. Good is not good enough. Aina on joku asia, mikä voi tehdä paremmin, niin sen pitää pyrkiä. tänään puheenaiheen startup sijoitusjaksossa keskustellaan Helsingin ja pääkomukiseudun startup-ekosysteemistä. Vieraana meillä on Helsingin pormestari Jan Vapaavuori ja sarjayrittäjä ja sijoittaja Jyri Engström. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Ja juontamassa tuttuun tapaan Rami Levi. Joo, moi vaan ja tervetuloa munkin puolesta. Jyri, sä oot ollut piilauksessa uh, tässä näin viime vuosien ajan, niin miten sä lyhyesti kuvailisit, miten Piilaakson startup-kulttuuri ja suomalainen kulttuuri eroa toisistaan? Yhä vähemmän. Koko ajan ne lähenee toisiaan, mutta se ehkä se, äh, niin jos ajattelee nimenomaan Helsinkiä, niin täällä on tällainen niinku inno, innostus, äh, joka niinku hehkuu ihmisestä ja puhutaan, niin se kiteytyy tähän slashiin. Eli se on vielä tällainen ikään kuin – jollain tavalla niin kuin tulolla on oleva, kun sitten taas piilaakso on ikään kuin jo vallottanut maailma ja se on hyvin nyt iso ja sellainen, josta niin kuin katsellaan niin kuin ulkopuolelle, niin tässä on niin kuin erona ehkä se, että tämä on kuitenkin tällainen niin kuin nousussa oleva periferia. Varmaan suurin ero on myös se, että koko luokka on vain niin, niin erilainen, että siellä on enemmän kaikkea, enemmän yrittäjä, enemmän virkkaa, enemmän pöhinää, enemmän jo, eikä niin tota, tehneitä ja niin Niin, se heijastuu just siihen, että että helsinkiläisiä firmoja, ne saa rahoitusta ja ne, ne, niiden exitit on niinku piilaaksossa. Jos ajattelee vaikka munkin firmoja, niin mun molemmat omat firmat on myyty isoille internetyhtiöille, joiden päämaja on piilaaksossa. Ja tämä on ehkä se, just se jos ajattelee niinku meidän haastetta Helsingissä. Eli että meidän tulee niinku, nyt tämä seuraavan kymmenen vuoden aikana muuttaa sitä tilannetta niin, että me on täällä niin riittävän niin kuin isoja tällaisia yleisiä niin kuin jättiläisiä, jotka pystyy myöskin ikään kuin akvisioinnin kautta kasvamaan täällä, eikä aina ikään kuin päädy sitten sinne piilaakson talliin. Tämä on musta hyvä huomio, että mua aina vähän häiritsee, kun aloitetaan, että mikä on ero piilaksa on. Että meillä on vain yksi piilakso maailmassa, eikä meidän pidä piilakson kanssa kilpailla. Ja kyllä tähän maailmaan mahtuu muitakin paikkoja, eikä pidä pyrkiä kopioimaan sellaista, jota ei voi kopioida. Mutta se pitää miettiä, että mitä sellaisia etuja niillä on, jotka ovat ikään kuin välttämättömiä, jotta tuota startup-ekosysteemi saadaan niin aidosti kukoistamaan täällä. Ja, ja, ja sitä me ollaan nyt viime vuosina tehty. Siis, Tämä ekosysteemi kokonaisuudessaan, mutta tietenkin monet menestyneet yrittäjät ja Slassin väki ja Supercellin väki ja Jyri ja Jyrin kaverit ja, ja tuota, vähän kaupunkikin ja, ja, ja erilaiset tutkimuslaitokset ja muut. Mutta mut, ei, ei pidä pyrkiä tekemään toista pilaksaa, koska se ei ole mahdollista eikä välttämättä edes järkevää. No, siinähän on, on niin kuin kaksi eri komponenttia, mä näkisin. Et yksi on tämä just tämä, missä säkin on tavallaan, ja mä itse tykkään siitä. Tosi paljon siitä maailman toimivin kaupunki, koska siinä on, niin kuin, se on sellainen baseline, että se vähän niin kuin unohtuu usein, että se syykin, minkä takia pilakso on pilakso, osittain tietysti johtuu niistä yrittäjistä itsestään, että ne on sairaan hyviä, mutta yhtä paljon se johtuu siitä, että se ympäröivät palvelut on niin sairaan hyviä, että ne ikään kuin mahdollistaa sen, että yrittäjät pystyy niin keskittymään siihen omaan juttuunsa, eikä joudu tekemisiin, vaikkapa niin kuin ihan vaikka lakifirmat, kaikki tämä niin kuin ympäröivä infrastruktuuri, joka mahdollistaa sen yrittämisen niin kuin tavallaan optimoituu nimenomaan tällaisiin kasvuyrityksiin. Että tämä on niin kuin sellainen, mikä mun mielestä on niin kuin hyvää tässä. Mutta sitten toinen on tietysti nämä, mitä Helsingissä on, nämä vaikka Slash nyt mun mielestä. Meillä oli aikaisemmin oli Nokia. Eli että meillä on niinku tällasen, niinku tarina tai joku niinku asia, mikä hehkuu sieltä ja joka niinku näkyy myös niinku maailmalla. Ja nyt seuraava kysymys oikeastaan mulla onkin se, että mitä jos ajattelee, että meillä oli vaikka 2000-luku, oli vähän niinku se Nokian aikakausi, ja muuten silloin ei investoitu mun mielestä juuri lainkaan tähän ekosysteemiin, jos ajattelee niin kuin Nokia, itse mä koin sen, koska me yritin silloin just kerätä rahoitusta ja olla yrittäjä ja näin, niin se oli todella vaikeaa. Ja sitten tuli tämä toka sukupolvi, tämä slash sukupolvi, ja ajattelee nyt tätä viimeistä kymmentä vuotta, niin kuin 2010 lukua, jolloin nimenomaan niin oli pöhinää ja ekosysteemi oli kaikki kaikessa. Ja nyt ollaan vähän niin kuin astumassa tähän 2020 lukuun, että onko se Maria vai joku muu, mikä sieltä ikään kuin nousee nyt, onko se, että odotetaanko me vai, että slash jatkuu ikuisesti vai syntyykö joku uusi tällainen niin johtotähti tähän. Avaatko se vielä kuulijoille tämän Marian? <coughs> Marian 01 hän on, Janne, sä voisit ehkä vähän kertoakin siitä, että tällainen uusi startup-keskittymä, mitä Helsingin kaupunki mun ymmärtääkseni nyt rakentaja on aika paljon investoinut sehän no on Marian sairaalan vanhat tilat ja, ja, sairaala poistui siitä joitain vuosia sitten ja, ja tuota, kaupunkisilla pohdiskeli, että mitä sille tehtäisiin ja, ja tuota, meillähän on krooninen pula ja muista ja silloin pohdittiin, että siihen saisi paljon hyviä asuntoja ja saisi sinne jonkun terveyskeskuksenkin jotakin muuta ja sitten samoihin aikoihin oli kuitenkin niin hyvää startupöihinä ennen kaikkea tuossa ympärillä ja <coughs> Aallossa ja, ja näin ja, ja oli ikään kuin tavallaan niin kuin pulaa tiloille. Ja sitten mä ajattelin, että no, mutta hei, että annetaan noille startup-yrittäjille tämä, niin tämä, tämä, tila ja, ja, ja katsotaan, että miten käy. Ja, ja niin kokeillaan vuositaan kaksi. Ja, ja sitten tuota, mä muistan vielä sen kokouksen, kun mä olin, että mä niin kuin sen linna sinne jäädytin, että nyt pannaan niin kuin kaupungin muut suunnitelmat seis ja katsotaan, mitä se lähtee. Ja sitten se lähti niin hyvin, että me päätettiin, että se koko kortteli niin kuin pyhitetään tuota, niin kuin startupeille ja ehkä vähän laajemmin kuin kasvuyrittäjille ja sitä tukevalle ekosysteemille. Sittenhän meillä oli siinä niin kuin hyvin laaja tota, iso niin kuin idea ja konsepti ja toteutuskilpailu siitä, että miten sitä koko aluetta voitaisiin kehittää tavalla, josta voitaisiin rakentaa tämmöinen, mitä nyt sitten sanoisi, startup ja kasvuyrittäjien yksi hmm. pyhättö hmm. tänne seudulle ja ja siinä oli iso konsortio, joka sen voitti. Se oli, se oli, se oli musta sillä lailla kiva, että, että siinä oli rakennusyhtiötä ja siellä oli vähän sijoittajaa ja siellä oli slassia ja siellä oli muutamia menestyneitä yrittäjiä. Niin kuin iso hmm. konsortio, joka voitti sen. Ja tuota, niin kuin tietenkin kaikki kestää, niin, niin nyt sitten varmaan niin kuin muutama vuosi sitä rakennetaan ja pykätään tuonne, mutta että… Koska, koska se on olla valmis? Mä, se se niin kuin tietenkin tulee vaiheittain, että pitäisi tietää, mutta en nyt muista, mutta vaiheittain sitten lähtee. Mutta tavallaan niin kuin kaupungilta iso käden ojanus, että, että annetaan… Sanotaan, että paljon paremmalla paikalla tässä maassa ei, ei löydy tuommoista keskittymää, joka annetaan ja, ja, ja voi kuvitella, että kuinka iso se maanarvo olisi jossain niin muussa käytössä. Mm. niin Käytännössä annetaan niin kuin suomalaisen, suomalaisen, ehkä niin kuin vähän globaalinkin tuota, startup- ja kasvuyrittäjyyden tämmöiseksi alustaksi ja, ja, ja toivotaan, että se sitten tuottaa mahdollisimman paljon hyvää tähän mm. tähän kaupunkiin ja tähän maailmaan. Miten se Janne näkisit, että sä nyt kuitenkin tällainen porvari – niin kuin, hmm. ää, ää, sano pääministeri, <laughs> formestari. Et, et tota, ja, eli siis niin kuin yritysmyönteinen ja yrittäjämyönteinen näin ihan vaan niin sen sun, hmm. jos ajattelee niin puoluekartan positiosperusteella. Niin, mutta nyt kuitenkin Helsinkillähän on kun se on kaupunki ja se, täällä on niinku ihmisiä kaikenlaisia, joista vaan joku pikkiriikkinen murtoosa on jotenkin yrittäjiä tai ja vielä pienempi osa on startup-yrittäjiä, niin jos sä ihan rehellisesti sanoisit, että kuinka niinku nämä asiat asettuu sinulle tärkeysjärjestykseen, missä nämä startupit menee siellä, onko nämä niinku edes top kympissä? ihan varmasti on top kympissä, mutta tuota, mä taas, ehkä mun filosofia on sen kaltainen, että ei, ei, pidä panna niitä ikään kuin järjestykseen, koska mä uskon sillä lailla, että, että kaikilla on merkitystä. Ja tuota, mulla oli hirveän opettavainen kokemus silloin, kun mut oli just valittu pormestariksi ja oli eka semmoinen ilalle, minkä mä järkäsin, missä oli pelkästään startup-yrittäjiä. Ja, ja, ja tuota, olla silloin Suomessa, mutta tuota, sen Ilkka oli ja Kivimäkiä ja kaikkia näitä oli. Ja, ja mä kysyin heiltä, että mikä on se, mitä tota kaupunki voisi tehdä startup yrittäjyyden niin edistämiseksi? Että mikä on ykkösjuttu? Ja se ykkösjuttu oli niin kuin englanninkielisiä päiväkoteja. Mm. Ja se oli niin kuin vain niin kuin osoitus siitä, että, että niin kuin kaikki palaiset ratkaisee. Ja että mä uskon siihen, että tämä niin ekosysteemi voi katsoa suppeammin, jolloin me puhutaan niin kuin että lakifirmoista ja, ja konsulttifirmoista ja mm. rakennuksista ja rahoituksesta ja tämän tyyppistä asioista. Mm. Mutta kun sitä katsotaan vähän niin laajemmin, niin me ymmärretään se, että, että meillä on kaikilla vain niinku yksi elämä. Ja tämän päivän niinku nuoret varsinkin, ne vaatii siltä elämältään enemmän kuin aikaisemmin. Ja sille ei olekaan enää, se ei ole enää niin pyhä asia, että minkä firman palveluksessa olla. Et okei, mm. Supercelliin tai Applelle niinku voi olla, että mennään mihin tahansa Vladivostokkiin töihin, jos saadaan mm. niinku se. Mutta sitten halutaan asua myös niinku kivassa paikassa ja makeassa kaupungissa. Mm. Ja silloin niin kuin ihan kaikilla, se, että liikenne sujuu sillä, että, että täällä on turvallista, se, että, että tuota, puoliset löytää työpaikkoja, se, että koulut on, on kivoja, se, että on, on kuitenkin kulttuuritarjontaa, on sporttimahdollisuuksia, on luontoa, niin kaikilla on sitten loppujen lopuksi merkitystä. Ja sen kun mä näen, että, että – niin kuin sanottu, että mä oon porvari joo, mä uskon yrittäjyyteen. Itse asiassa mulla on niin tapana sanoa, että, että pitää muistaa, että kaikki hyvinvointi perustuu viime kädessä kannattavaan yksityisen sektorin liiketoimintaan. Ihan hmm. kaikki. Hmm. Että siis eh, julkisen sektorin palkatkin maksetaan itse asiassa yksityisen sektorin palkoilla hmm. ja veroilla. Hmm. Mutta, tuota, mutta se kokonaisuus on se, joka ratkaisee. Että niitä ei voi panna ikään kuin tärkeysjärjestykseen, että, että mä voisin sanoa, että koulut on vähemmän tärkeää kuin startup yrittäjät koska ne ikään kuin linkittyy toisiinsa. Hmm. Hmm. Mutta, mutta ehkä niin vielä kiteyttäen. Että tuota, mä uskon näin, että, että okei okay, mä haen vielä vähän kauempaa, koska mä uskon tähän filosofiaan niin vahvasti, että mä paljon puhutan niin matkailusta. Ja luulen, että semmoinen aikakausi on ohi, että mennään katsomaan jotain Eiffel-tornia tai jotain niin pytinkiä hmm. vaan halutaan niin elämyksiä ja kokemuksia. Ja me puhutaan tämmöistä niin live like, äh, like local, niin kuin, että, että jos me rakennetaan kaupunkeja, joista kaupunkilaiset itse tykkäävät niin kyllä sitten tykkää matkailijatkin. voisi sanoa, että jos me rakennetaan kaupunkia, jossa meidän oma väki viihtyy, niin kyllä täällä sitten viihtyy startup-yrittäjätkin. silloin kun luodaan edellytykset sille, että täällä syntyy pöhinää ja uutta yksityisen sektorin kannattavaa liiketoimintaa. Mm, mm. Siis äh, ilman muuta näin. Ja, ja mutta sitten kun mä ajattelen, niin että kuitenkin pääomasijoittajana, joka ää, toimeentulo riippuu siitä, että täältä tulee näitä huippumenestyviä startupeita, ää, ne on poikkeuksellisen iso määrä, ää, niin tähän tota, on helppo niin myötäillä, mutta sitten aina tulee myös se, että no kyllähän se nyt kuitenkin edellyttää, että jotain aivan erityistä tapahtuisi niin nimenomaan Helsingissä, joka on nimenomaan jollain tavalla erityisen niin startup-myönteistä ja mä sanoisin niin sen, että jos katsoo niin kuin mä katson, kun mä asun vuodesta Kaliforniassa, niin sieltä päin, ja mä tiedän, että Jannekin, ja tämä on muuten yksi mun mielestä niin poikkaavia juttuja, mitä mä, Janne, tässä kyllä vähän siinä mielessä mainostan sua, vaikka niin kuin, kyllä mut kritiikkiäkin löytyy, että tota niin sä oot tullut sinne piilaaksoon, sä oot niin kuin ensimmäinen tällainen niin kuin ainakaan niin kuin Helsingin kaupungin niin kuin tossa asemassa, vai totta kai sä teka pormestarikin, niin ei kerran vaan, useamman kerran ja viettänyt aikaa näiden piilaaksolaisten, Googleen ja muiden niin kuin ihan ja Joskus me ollaan siellä yhdessäkin sun porukan kanssa istuttu näissä, että et mä oon niin itse päässyt näkemään sen, että se ei ole pelkkää niin kuin puhetta ja diipadaapaa. Ja sieltä on tullutkin näitä ihan konkreettisia juttuja. Esimerkiksi se yhteistyö Googlen Xn kanssa tässä mm, Wing-projektissa näistä droneista, mitä ehkä kun voidaan puhua myöhemmin. Mutta mä vaan sanoisin, että nyt kun itse istuu kuitenkin pysyvästi siellä ja sitten katsoo yli takaisin tänne päin, niin se mikä ö, on tavallaan Helsingin voi sanoa ja kaikki sanookin, että et, tota, mä katsoin näitä muutamia raportteja ennen tätä just näistä, miten ränkätään eri startup-ekosysteemeitä totta kai Helsinki on siellä aina jossain niin kuin mittarilla hyvä, mutta fakta on kuitenkin se, että tämä on niin kuin tavattoman pieni että tämä on vaan todella pieni suhteessa esimerkiksi pilaksi. On melkein millä tahansa mittarilla, ei pelkästään väkiluvulla, vaan jos ajattelee niinku firmojen arvoa tai äh, firmojen lukumäärä, etc. etc. Mutta Toisaalta sitten taas, kun se on niin pieni, ja sehän ei ole Helsinki, vaan kun Suomi on niin pieni sisämarkkina, niin se pakottaa nämä firmat niinku alun perin katsomaan aina globaalisti jo valmiiksi, koska sä et voi niinku vaikka Ranskassa tai vaikka Saksassa tai Englannissakin, missä me katsotaan paljon firmoja sijoitusnäkökulmasta, niin niissä on kuitenkin aika paljon yrittäjiä, jotka ajattelee, että no me otetaan eka tämä Ranskan markkinahaltuun ja sitten ne itse asiassa ikään kuin jumahtaa siihen, koska ne jollain tavalla ei ikään kuin alusta saakka ole ajatellut sitä, että tämän pitää eka globaalisti markkina esimerkiksi USA käsin, vaikka se tehtäisikin sieltä. Ja sitten suomalaiset taas, ei, niin niille on vaihtoehtoa. Ja tämä on niin se mielenkiintoiseksi tämän Suomen tekevä, jos nyt ajattelee näitä firmoja, niin kuin ja Smartly ja meidän muita, Uros on nyt kovassa nousussa näitä tällaisia firmoja, niin niillä on kaikilla tämä yhteistä. niin ni sitten kun kelaa, että okei, okay, että äh, Siinä on niinku, etu, Helsinki, jossa se saadaan näin toimivaksi, niin sitten on tämä toinen, että mut kuitenkin tarvitaan sitä osaajaa, eikö niin? Ja mäkin on firmojen hallituksessa täällä vaikka, sanotaan että vaikka aisai satelliittifirma, johon mä oon rekrytoitu piilaaksosta ihan kovimpia Googlelta ja muut näistä niin kuin huippupalkkaisia tällaisia osaajia sit töihin tänne Helsinkiin. Ja äh, siinä tulee just ehkä tämä kysymys sitten, että äh, mitä sä, niin kuin voit tehdä sille asialle, että just mitä niin kuin vaikka Panasen Ilkka sanoi, että tämä on niin kuin tämä englanninkieliset päiväkodit tärkein asia, niin sä kertoa, että nyt kun sä oot ollut tässä kohta neljä vuotta, itse asiassa vaalit tulossa aika pian, niin äh, miten sä itse arvioisit tätä, että kuinka hyvin te olette onnistuneet siinä? Tota, jos oikein vähän taas kauempaa vauhtia, niin, niin Suomen tavallaan menestyshän on perustunut muutamiin harvoihin suuriyrityksiin. Ensimmäiset itsenäisyyden sata vuotta. Mm. Ja tuota, tämä on ollut tietenkin köyhä maa, ja tämä on lähtenyt, joutunut ponnistamaan niin kuin toisen maailmansodan aikana. Meidän niin BKT per kapitaali puolet siitä, mitä oli Ruotsissa. Ja, ja tuota, ei ollut pääomia eikä ollut oikein mitään. Ja, ja, ja sitten tuli vielä niin sotakorvaukset ja muuta, että se oli niin kuin hyvin valtiovetoista. Mm. Et meillähän niin kuin, me ollaan oltu pieni viennistä riippuvainen maa ja koska me ollaan oltu pieni, niin me ollaan panostettu muutamiin suuryrityksiin, joita on joko omistanut valtiot tai niin kuin pankit tai muutamat harvat, niin kuin itse asiassa niin kuin Ruotsista aikanaan tulee niin suvut. Hmm. siinä on ollut se ongelma, että, että, tota, että niin kuin iso osa meidän yrittäjäkentästä ei ole kansainvälistynyt oikeastaan ollenkaan. Että me on korkeintaan kansainvälistynyt sen niin kuin suuryrityksen alihankintaketjun osasina. Joo. Ja, ja, tuota, ja itse asiassa Nokian romahdus tietyllä tavalla niinku opetti meille sen läksyn, että me oltiin liian riippuvaisia muutamista harvoista tuota, suuryrityksistä, Onhan meillä ei edelleen. Meillä on niinku mahtavan hyvin menestyviä ja muutamia konepajayrityksiä ja näin edelleen, mm. niin, niin. mutta tuota, mut kone. siitä ikään kuin kone totta kai, mutta mm. e e e e e e e siitä tuli se niinku ajatuksetavan muutos, että hei, että, tota, että me tarvitaan niin pieniä yrittäjiä, me tarvitaan startuppeja, me tarvitaan kasvuyrittäjiä ja näin edelleen. Mutta siinä tota, se on vaatinut niin uuden sukupolven, se on vaatinut niin uuden mindsetin. Mm. Ja, ja tuota, siinä ehkä se, että, että joka musta on, kun on Pielauksessa tosiaan niin monta kertaa käynyt – ja niin kuin ihan vaan aistimassa sitä, niin että mikä täällä fiiliksessä on erilaista, niin, niin – niin, se, missä meillä on vielä tekemistä, on se, että, että sen tavoite pitää olla maailman paras. Hmm. Et Suomessa on edelleen vähän niin kuin semmoinen, että no, jos sais saisi vähän jotain myytyä, niin olisihan tämä niin kiva. Ja jos vähän voitaisiin kasvaa, niin että pitää niin kuin tähdätä niin kuin siihen niin kuin maailman parhaaseen. Ja ellei, me, ellei täällä ole sellaista kulttuuria, että, että pyritään maailmanvalotukseen ja maailman parhaaseen, niitä sitten myöskään tuonne jätit ja, ja, muut niin kuin osaksi sitä niin kuin ekosysteemiä. Ja, hmm. ja, luulen, että, että, ja se on sellainen niin asenne- ja kulttuurijuttu. Hmm. Ja, ja, ja tältä osin niin mä en usko siihen, että valtio tai kaupunki tai julkinen sektori tai pormestari tai pääministeri voi ikään kuin rakentaa sellaista asennetta. Mutta että me voidaan niin omalta tavaltamme, tai itse asiassa mä sanoisin näin päin, että meidän on niin tärkein tehtävä on yrittää niin luoda sellaista asennetta. Mutta silti se syntyy, se se syntyy siellä niin kuin tavallisten ihmisten tasolla. Hmm. Ja että, että kyllä se julkisen sektorin tehtävä on kuitenkin luoda yleisiä edellytyksiä sille, että myydä, markkinoida, mainostaa kaupunkia, rakentaa hyviä tarinoita, houkutella tänne kiinnostavia yrityksiä, panostaa koulutuksia ja kaikkea tämmöisiä. En mä osaa arvioida, että kuinka hyvin me ollaan menestytty. Kaikki mittarit näyttää tällä hetkellä vähän paremmalta kuin kolme vuotta sitten. Voisi näyttää vielä paremmalta. Nyt en tiedä, että kuinka on loventaa korona meidän startup-kenttään lyö. Mm, se on muuten niin. kiinnostavaa. Me just juteltiin tästä hetkeä, ennen kuin kamerat rupesivat rullaamaan siitä, että sehän on hyödyttänyt piilaaksoa tämä korona, jos ajattelee, koska nämä digitaaliset palvelut, niiden käyttö on kasvanut ihan dramaattisesti sen vaikutuksen ansiosta ja sen takia meilläkin on portfoliosfirmoja, joiden liikevaihto, nämä projektiot tälle vuodelle on kolmin nelinkertaistunut että se on ollut kaikessa tässä tragediassa niin samanaikaisesti näille teknologiafirmoille itse asiassa vaan niiden kasvua entisestään nopeuttavat tekijä monesti. Joo, joo. Totohan voi miettiä just sit myös Helsingin näkökulmasta, että miten me itse asiassa hyödytään tästä ja pystyisikö Helsinki luoda jotakin semmoista, mikä niin tässä uudessa ajassa pystyisi niin olemaan taas kilpailuvaltti. Ja sitten mulla oli tuohon edelliseen, mitä Jan sanoi, niin että meillä oli se vaihe, että meillä oli muutama yritys. Sitten ehkä nyt on tullut se startup-vaihe, panostaa startuppeihin, niin sitten taas mikä se on se 20-luvun juttu, niin siinä ehkä jopa niin lähteisin haastaa sitä ajatusmaailmaa, että mikä startup itse asiassa on. Et startuphan on niin kuin, tämän maailman työkalu toteuttaa joitakin ambitioita tai niin kuin tarpeita, mitä me, meillä niin kuin on. Niin sitten se seuraava vaihe taas, niin kuin, ja sitten jos miettii just, just tämä etätyö, Työelämän muutos, niin kuin muutenkin, niin voisiko se sitten olla jotakin semmoista, että me saadaan just entistä enemmän ihmisiä mukaan tähän jotenkin omalla panoksellaan ää, niin kuin jonkinnäköistä yrittäjyyttä, yhä useampi ihminen mukaan tähän niin kuin, ää, kehittämään yhteisiä asioita ja tavallaan se startupin käsite myös, että voisiko Helsinki olla luomassa jotakin uutta mallia, joka sitten niin olisi vaan niin kuin käsitteenä semmoinen, mikä pystyttäisiin niin monistamaan. Joo, tuota... Ensinnäkin minusta kannattaa kiinnittyä globaaleihin megatrendeihin. Tota, ne on ni, se, mikä niinku maailmaa muuttaa joka tapauksessa. Se on ilmastonmuutosta, se on kertotaloutta, se on digitalisaatiota, se on ikääntymistä, se on, se on terveysasioiden niinku korostumista, se on työmuutosta, se on niinku monia näitä asioita. Ja sitten samaan aikaan pitää muistaa, että kaikki muutkin kiinnittyy niihin. Ja, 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 ja sitten sun pitää löytää niitä omia nish-alueita sieltä. Ja, ja, ja sen osalta niin, niin sen yksi sanontahan on se, että valtio ei voi valita voittajia. Ja, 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 mulla on sanoa, että, että, kukaan Suomessa – niin kuin politiikkapuolella ei päättänyt, että meistä tulee peliteollisuuden niin ykköspaikka. Ja näin vain tuli. Ja ihan samalla lailla, me ei, niin kuin, mä en usko siihen, että me voidaan päättää, että me ryhdytään jonkun terveysteknologian jonkun osaseen niin maailman ykköseksi, ee, vaan, vaan me pitää niin luoda edellytyksiä sille, että, että meistä voi tulla maailman parhaita mistä tahansa. Mm. Ja Sitten se käy vähän niin kuin, että kun Ruotsiin tulee Björn Bori tai Ingemar Stenmark, joku, joka on riittävän hyvä ja innostava jossain laissa, missä ne eivät ole olleet niin se luo sitten paljon ympärilleen. Mm. Ja näinhän on käynyt siis Supercell ja Rovio, niin niiden ympärille on rakentunut mm. valtava määrä muitakin esimerkiksi perinteollisuuden menestyjiä. Mm. Nyt tietenkin pitäisi toivoa, että, että tuota, meillä tulisi tämmöisiä superselliä myös jossain kiertotalouden puolella Me. tai terveysteknologian puolella tai, tai jotain tämän tyyppisiä. Ja, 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 ja. Mut, mut Mä en siis, osa kyllä osa niin kuin porvarin ajattelua myös se, että, että valtio ja kaupunki ei ole kaikki voiva. Emme me hmm. voi päättää, emme me voi sitä tehdä. Mutta meidän samaan aikaan pitää pystyä luomaan niin mahdollisimman paljon edellytyksiä. Niin ja kyllä musta niin kuin, täh, nykypäivänä, nythän me eletään just, ja sä itsekin Janne puhut tästä mun mielestä, niin kuin, kun kysytään sut vaikka just toi, kun mä mietin, että sanotaanko me pääministeri vai pormestari, että okei, okay, että et, tota, et sä oot niin valinnut olla pormestari tai tämä on niinku ikään kuin ollut versus, että se menisi vaikka hmm. eduskuntaa takaisin ministeriksi, niin mitä kahdeksan vuotta se ehdit olla ministerinä. Se, et, kun nyt on, eletään tätä hetkeä, milloin kaupungin ikään kuin uudella tavalla ikään kuin muuttuu vähän niinku niin kuin kansallisvaltioiden rinnalla tällaisiksi first level toimijoiksi, hmm. et, tota, ja katsoa miten pormestarit tietysti mä puhun nyt lähinnä USA-näkökulmasta, on vaikka tässä koronakriisissakin, niin ikään kuin noussut tällaisiksi uusiksi johtajiksi, tietysti osittain sen Trumpin hallinnon onnettoman keskusjohtajan niin katastrofin takia. Mutta tota, niin, että kyllä siinä on muustakin kyse niin pitkäjänteisemästä trendistä. Ja näissä kaikissa asioissa, niin kuin tuossa peliteollisuudestakin, mistä se Janne tuossa puhuit, niin että kyllä niin kun mä mietin sitä itse, niin siinä on ollut 25-30 vuotta niin käynnissä ennen kuin, niin kuin Ilkka perustaa Supercellin, oliko se nyt 2009 muistaakseni, 2008 about, niin ää, Tätä, ää, mikä oli jo ennen pelejä, tällainen demoskene ja ää, tällainen niin tietokoneen näpertely ja niistä ikään kuin vähän niin kuin mopo virittely itse asiassa. Mä näen osanaista kulttuuria, että niistä, ää, Commodore 64 ja siis Amingoista yritettiin ottaa kaikki tehot irti ja tehdä jotain mieletöntä grafiikkaa. Ja, et silloin oli niin kuin, et se jää näkymättömäksi usein siksi, koska se oli niin pientä ja marginaalista nisseä silloin. Mutta silloin syntyi se kulttuuri, se sellainen skene, jonka ikään kuin sitten, josta nämä huipputekijät sitten ikään kuin syntyi silloin, kun sitten talous ja bisnes ikään kuin vähän niin kuin tavoitti sen ja syntyi kysyntää niille peleille. Ja nyt niin kuin jos ajattelee, niin itseäni niin mua huolestuttaa se, että onko meillä niinku vastaavia skenejä. Niitä pitäisi olla niinku lähtöjä siellä marginaaleissa, vaikkapa just johonkin, niin en mä nyt niinku sanoisi, että jotain psykedeellisiä huumeita pitäisi koko ajan niinku fiilistellä, mutta et tiedätkö, että niinku tällaisia jotain uusia, mitkä on vielä vähän niin kuin, että valtamedia ei niitä edes välttämättä noteraa, niin syntymässä jotain tällaisiin vaikka terveyteen tai näihin juttuihin. tämä on niinku sellaista, mistä musta niinku fiksu johtaja joka on näkyvä ja kuitenkin tällainen symboli, niin kuin vaikka pormestari, niin, niin voi ää, tavallaan niin kuin ää, noterata ja pikkasen avittaa aina silloin niin kuin vähän nyökkäämällä vaan, että hei, mm. niin kuin keep going, <tii> Tee se välttämättä muut edeltä. mutta sitten mä sanoisin vielä, että on kyllä tällaisia näkyviä tekoja nykypäivänä siksi, koska tämä on oikeasti niin globaali, että me ei enää olla, tämä on silloin, kun ei ole koronaa, suorilleen toi piilakso. Nyt niin kuin tänä päivänä Helsingillä voisi olla, niin kuin vaikka Pittsburghillä, niin ö, 101 moottoritien varrella, missä mä tiedän, Jannekin, sä oot istunut, ruuhkas monta kertaa matkalla piilaksoon San Franciscon keskustasta, niin ö, ulkomainoksi että ö, niin kuin, haluatko ö, mennä töihin ilman maskia. Ö, ota, tästä, tässä on niin kuin, ö, paikka tulla Helsinkiin. Että siis me voidaan ihan oikeasti markkinoida Helsinkiä ja näitä, etuja, mistä just puhuit, niin kuin suoraan esimerkiksi piilaaksossa tai näissä muissa maailman huippukeskittymissä. Että se edellyttää minusta nykyisin myös sitä, että me mennään niin kuin markkinoimaan itseämme sinne. Ja tämä on ehkä sellainen uusi piirre, mitä mä en ole ehkä niin ennen itse mieltänyt, että joku kaupunki voisi tehdä. Niin Mainitsenpa tämän vaan. Mä uskon tuohon vahvasti. Ja tuota, ehkä ensimmäinen pointti on se, että meidän ei pidä niinku omalla tavalla verta niinku verrata koska on vain yksi piilaakso, eikä Shanghaihin, eikä New Yorkiin. Ne on niinku vain eri kokoluokan juttuja, mutta meidän pitää verrata itsemme Berliiniin tai Tukholmaan tai Kövikseen. Meidän pitää niiden kanssa pärjätä kisassa. Et mikä meistä tekee houkuttelevamman kuin Tukholman tai Berliiniin? Se on niin meidän niinku oikea viiteryhmä. Ja se on vaikea kisa, koska Tukholma on hemmetin hyvä. Berliini on tosi hyvä. Hampurin hyvä. Tallinnakin on varsin hyvä. Köpissä on hyviä, mutta niinku siinä, niinku sitä me käydään niiden kanssa. Minulla oli kyllä valaiseva tota, kokemus silloin, kun ekan tai tokan kerran oltiin siellä ja, ja käytiin Googlella. Tota, sitten mä vain niin kuin mainostin niille, että, että yksi osa niin kuin kaupungin tarinaa on se, että, mm. että, että, tuota, että, jos tekee niin kuin systeemisesti relevantteja innovaatioita, niin niitä pitää päästä niin kuin kokeilemaan niin kuin aidossa niin kuin testiympäristössä, joka testiympäristö ei ole silloin laboratorio, vaan se on kaupunki. Ja niitä ei voi mennä testaamaan kaikkien suurimpia kaupunkeja, koska ne on yksinkertaisesti vaan ihan kaoottisia. Niitä ei voi mennä kaikkiin pienimpiä, koska ne ei oikeastaan kaupunkeja, vaan ne pitää olla jotain keskikokoisia kaupunkeja. Ja osahan tarina on se, että Helsinki on riittävän iso, jotta tätä voi kutsua kaupungissa, mutta riittävän pieni ennen kaikkea riittävän toimia, toimiva, tämä kaikki niin verkki. Ja nyt ne tuli sitten testaamaan tätä drone-juttua, jolla siis tota, niin olen, Google Wing. Google Wing tai niin kuin joo, hmm. Googlesta irronnut Wingin niin, niin tota, että mä oon ensimmäinen ihminen maailmassa, joka on vastannut dronella lähetetyn lounaan ää, kaupunkiolosuhteessa. Sitä oli jossain Australian tota, maaseudulla testattu. Ja totta kai se Google joku teknologiajohtaja tiesi Helsingin ja näin, mutta mä väitän, että ellei mä käynyt itse pizzaamassa sitä ja avannut se silmä, että Helsinki voisi olla yksi vaihtoehto, niin tuskin olisi tullut tänne. Hmm. Ja ihan samaa tekee Tukkoma, samaa tekee Amsterdam, samaa tekee Köppenhamina, paitsi että ne on tehnyt sitä niin kuin 30 vuotta pitempään kuin me, ja niillä on niin pikkasen parempi brändi, tai ainakin on isompia ja tunnetumpia. Et, et kyllä se vaan on niin, että vaikka tässä maailmassa niin kuin kaikki tieto on saatavilla, niin sitten ei kuitenkaan ole. Ja sitten sun pitää kuitenkin käydä myymässä ja markkinoimaan sitä. Ja siinä myös niin Jyrit ja Morten ja Mikko, muut niin kuin te niin kuin sinne etabloituneet tai asettautuneet mm. joku niin suomalaiset, että valtaa valtava hyvää duunia niin Suomen ja Helsingin puolesta niin kuin myymällä mm. koko ajan. Niin tässä on minusta just tämä niin kuin ehkä tämä, että äh, niin kuin, totta kai niin kuin osa tätä äh, niin kuin Suomen hyvyyttä on niin kuin se, että täällä demokratia toimii ja johtajat vaihtuu ja vaalitkin on tulossa. Itse asiassa olisikin mm. kiinnostava kuulla, että mitä tässä niin kuin se näyttää nyt. Eikö ne ole keväällä? Mutta tässä on niinku, kuitenkin sit voi myös mun mielestä ihan legitiimisti funtsia, että millä se olisi niinku johtaa Helsinkiin, vähän niin kuin johtaa startupia. Tai vaikka mä olen sijoittajana, niin mulla on niinku portfoliofirmoja. Ja sitten jos ajattelee, niin mä mietin näitä Helsingin startupia, että jos mä olisin pormestari, niin olisiko ne vähän niin kuin mun portfolio, että siellä on niin kuin, sit niillä tietysti VC tai on niin kuin jollain tavalla kuitenkin sit jälppii näitä firmoja ja tätä ja sitten mietin, no joo, että niin kuin itse asiassa on niin kuin pormestari tai kaupungin niin kuin tavallaan järjestävät tahot, en tämän tarvitse niin henkilöityä just pormestariin, mutta tästä nyt tietysti voi puhua pormestarista, kun sä oot tässä, niin, niin kuin voi tehdä niitä ihan samoja juttuja, mitä mä teen, niin, niin kuin just näitä, niin tuo on musta hyvä, hyvä avaus, että tavallaan niin kuin, houkutellaan uusia asiakkaita, vähän niin kuin myydään niitä, että tota, ei siinä on mun mielestä mitään pahaa. Ja sitten toinen juttu kyllä tämä kanssa, että aina käy niin, että sitten kun onnistuu hyvässä rekrys johonkin firmaan, niin se tyyppi itse rekrytoi kymmenen muuta yhtä hyvää ja tässä on ehkä sellainen, mikä niin kuin musta olisi vielä niin kuin meillä vähän niin kuin, että meillä on vielä sitä ihan yhtä hyvin onnistuttua avaamaan kuin vaikka Berliinit ja nämä köpikset erityisesti ja Tukholmat tietysti, mutta tota, ehkä erityisesti Berliini. Tota, nytkin mulla on kavereet piilaaksossa, jonka mä oon tänään niin viime yönä tietysti aikaeron takia, jotka kaikki miettivät, että ne haluaa pois sieltä, koska niillä on varaa lähteä jonnekin. Niiden firmat on virtuaalisia. Kukaan ei kuitenkaan käy missään enää officeissä töissä, että vaikka niiden tiimit olisi siellä, niin ne kaikki tekee himasta duunia. Facebookilla, Googlella, kaikki näillä isoilla on jo alun perin sovittu, että ne on vähintään todennäköisesti vuoden tästä etätyössä kaikki. Niin on ikään kuin yhtäkkiä vapautunut tällainen mahdollisuus liikkua jonnekin muualle maailmalle. Se ei enää pakko olla siellä San Francisco-ruuhkissa. Niin, Mieleen semmoisia paikkaa, missä voi mennä ulos, missä voi mennä kapakkaan, missä ei välttämättä tarvitse käyttää maskia. Miksei? Niin, joo, joo me niin, nimenomaan ja just käytiin tämä keskustelu Mun kaveri, mä sanon Gruponin perustajan, tämän Andrew Masonin kanssa, joka tekstää, että hei mihin voisi lähteä, että nyt on niin kuin, mä vihdoin päättänyt, että ei tämä enää nyt kun koulutkaan ei aukea siellä ja niin miettiä, että no mites Kostarika, no mites Bali, Mitäs Lontoa? Lontoakin on lockdownissa. Ei, ei. Mitäs sä Helsinkiin miettinyt? Että täällä ei tarvitse maskeja käyttää <laughs> tällä mm -hmm. hetkellä ja näin. Se rupesi mm -hmm. vähän kiinnostumaan siitä. Tässä niin se, nyt on niinku ja... tällainen taas tällainen momentti, että ikään kuin jos on aktiivinen, niin ihan se bisneksessäkin menee, niin täytyy huomata se ajoitus ja iskeä oikealla mm -hmm. hetkellä. Mm -hmm. Ja näin se on, niin kuin sanoit, onnistumiset luonnistumisia. Jokainen hyvä tarina. Niin kuin mä oon puhuttu Nokiasta tai mä oon puhuttu ja, ja, mikä onkaan seuraava tai, tai, tai Ingemar, tai Myon Bori, niin se luo aina jotain uutta. Ja se luo, niin ihmiset haluaa tehdä samoja juttuja ja, ja innostuu siitä. Ja, ja, se, että Google tulee tänne testaamaan jotakin, niin se noteerataan. Sitten tulee, seuraavaksi tulee joku toinen. Mm. Miten muuten tällä hetkellä, miten te ajattelette, että kuinka hyvin toimii kommunikaatio tai viestintä startuppien ja kaupungin välillä? Et, et, et kuinka helposti, jos sä nyt, Jaan, mietit, niin kuinka hyvin sun näkökulmasta kaupunki saa palautetta siitä, että miten startupit toivoo, että tätä ekosysteemiä kehitettäisiin? Mitä sä juuri sanoisit, että et kuinka hyvin tämä palautetta tällä hetkellä sitten taas kulkeutuu perillä? Tota, miten että ylätasolla, jos me mietitään meidän niin startup-yhteisö kuitenkin aika pieni, niin 20-30... Tärkeintä menestyneintä jäsentä ja, ja kaupunginjohtoa, niin, niin tieto kulkee niin kuin tosi hyvin. On, se on Suomen suuria vahvuuksia, ei pelkästään Helsingin, vaan että meillä on matalat raja ja, ja kaikilla on toistensa numero, ja kenen tahansa voi soittaa ja koska tahansa, ja se on niin ongelma. Mutta mut sitten isommassa kuvassa niin on se vaikeaa. Niin monesta syystä. Ensinnäkin on hirveän moneen lähtöön, että sekin on hirveän heterogeeninen porukka. Ja siellä on oikeasti niin jotka niin tekee niin tunteella ja sydämellä ja, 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 osaamista ja sitten siellä on kaikkea muutakin. Sitten kaupunki on niin iso, että riippuu, että onko startupilla on niin asia, haluatko se tontin vai haluatko se jonkun tuen vai tarvitseeko se päiväkotipaikan vai onko niin liikenneongelma vai eikö niin, että, että voin sanoa, että meidän – kanssa niillä on varmasti, että ne puhuu samaa kieltä ja kaikki on helppoa. Mutta sitten kun ne menee niin tonttipuolen puolen kanssa puhumaan tiloista, niin välttämättä se ei toimikaan enää niin hyvin. Että mm. että kyllä me Mun missio on se, että kansainvälistä ja modernisoida kaupunkia ja saada kaikki kaupungilla ymmärtämään, että me ollaan viime kädessä palveluorganisaatio. Sanon, että että mennään koko ajan oikeaan suuntaan, mutta on meidän vielä matkaa. Ja, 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 ja ennen kaikkea siinä palveluasenteessa. Mä sanoisin näin, että se on pakko nostaa jotain asioita niin kuin tavallaan silläkin riskillä, että se on muiden mielestä epäreilu ja sitten sanoa, että nämä on ne, mihin me keskitytään. Ja sitten ihan niinku mitä tahansa, niin nyt taas puhuu, niinku että pitäisi johtaa kaupunki kuin firma, ja eihän se aina niin ole, mutta sit pitää olla kyllä jotkut numeriset mittarit, millä sitä onnistumista mitataan. Ja mun mielestä tämä on hyvä tämä uh, ulkomaisten työntekijöiden uh, Ikään kuin tänne tulemisen helpottelu ja houkuttelu koko siltä putkelta. Ja mä näen sitä nyt itse, just niin kuin koko putkeen sen takia, että me eletään sellaista hetkeä, että ne itse asiassa on niin kuin yllättävää kyllä aika paljon kiinnostusta. Että, ja mä tiedän, kun mulla on vaikka amerikkalainen avovaimo, että mä käyn just läpi sen kautta tätä imigraatioprosessia. <laughs> ja sitten mulla on muutama muukin lähipiirissä, jotka on jossain vaiheessa tätä, niin mä näen sitä ja että miten kitkasta se vielä on, niin siinä on kyllä tämä, että se on yksi sellainen juttu, minkä, että se, jos sen flippaisi niin päin, että se on, ja musta tuntuu, että se on niin värittynyt myöskin tämmöiseksi, että maahanmuuttajat, mamut, että se on niin kuin tällainen joukko jotenkin niin kuin valmiiksi sellaisia ihmisiä, jotka me niin kuin, kyllä niin kuin suomalaiset, mä kyllä tästä niin kuin haastan suomalaisia, kun katsoo näitä rasismista, on tietysti puhuttu nyt paljon, kun me tätä nauhoitetaan, on heinäkuu 2020 ja Amerikassa oli nämä George Floydin käytännössä murhasta aiheutuneet mellakat ja mielenosoitukset, jotka on näkynyt täälläkin voimakkaasti ja on näitä tutkimuksia julkaistu esimerkiksi tämä muistaakseni OECD, missä et, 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 alkuperää olevat henkilöt – totesi, että täällä on eniten koettu tällaista rasismia verrattuna muihin eurooppa Tässä on mun mielestä sellainen ihan mieletön mahdollisuus jälleen kerran, sitä katsoa, nostaa se ja niin kuin sitä putkea e, tavallaan ruveta katsoa niin ihan eri näkökulmasta, että nämä on niitä assetteja, mitä me tarvitaan, kun katsoa, että tiedän, niin kuin Helsinginkin projektioita vaikka väkiluun kasvusta, niin ne, ei ole ihan, ne targetit ei ole, niin ihan, ei ole päästy siihen. Niin mistä se tulee? No toki syntyvyydestä, mutta kyllä se maahanmuutto on ihan supertärkeässä roolissa ja siinä nimenomaan sen osaavan porukan tänne houkuttelu, että vaan niin kuin Tämä on monen kertaan jo sanottu, mutta se on edelleen minusta sellainen asia, missä me pystytään niin kuin juuri tällä hetkellä loistamaan tämän koronan takia, koska me ollaan hoidettu koronahommat toistaiseksi niin hemmetin hyvin, että se entisestään lisää tämän toimivuuden. Minun se antaa siihen tämän uuden ulottuvuuden, että se on myös tässä ikään kuin saat pandemiaa. <laughs> en nyt ehkä ihan turvassa, mutta ainakin niin kuin paremmat edellytykset selvitä siitä. Tämä on ihan, tässä alussa kysyt, että mitä sen tyyppisiä asioita, mitä eduskunnan tai valtion pitää tehdä, niin tämä on varmaan selkeämmin selkeimmin niitä kysymyksiä, joissa kaupungin evät ei enää riitä, että kun me mennään meidän maahanmuuttopolitiikkaan, meidän tuota ja tämän tyyppisiin asioihin, niin, me tarvitaan valtiovaltaa siinä. Ja siinäkin meillä on, meillä on vähän huonoa, me ei olla oltu koskaan niin, niin avoin, kansainvälinen ikään kuin koskaan. Ja ja meillä on sekä tämmöinen kuin kansallismielinen siipi Suomessa, joka vastustaa maahanmuuttoa, että sitten meillä on myös tämmöistä ammattiyhdistystaustaista, että, että ikään kuin ensin pitää työllistää kaikki omaamme. Ja samaan aikaan ne ei ymmärtä esimerkiksi sitä, että sen piilaakso, niin jos ei ole vielä toistaiseksi puhuttu, niin kaikkein suurimpia vahvuuksia on, on se, että sinne tulee lahjakuuksia kaikkialta maailmasta, eri, eri kulttuureista. Mm. Ja suurimmat innovaatiothan tulee eri tieteenalojen rajapinnoissa ja eri kulttuurien kohdatessa. Mm. Että me tarvittaisiin olennaisesti niin monipuolisempi, kansainvälisempi, monikulttuurisempi. Niin startup-skenee myös, myös Helsinkiin. Mm. Ja, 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 ja kun kaikki muutkin kilpailee näistä, niin me jopa vähän niin kuin työnnetään. Että, että, niin se, se on se, mitä mä en voi käsittää, että meillä on edelleen sellaista niin nihkeyttä, että miten voi oikeasti olla, mm. että niin kuin Jyrin avovaimolla on niin kuin vaikea päästä Suomeen tai töihin. Näin eks on. Niin? Näin miten, on. Ihme, miten se on mahdollista? He, niinku, niin? hmm. Erittäin menestynyt tota, amerikkalainen niinku, sarjayrittäjä, joka on erittäin menestynyt suomalaisen sarjayrittäjän kanssa ja, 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 ja vuosikausia tehnyt, niinku, rehellisesti työtä ty ja ty ty miljoonia ympäri maailmaa, niin sitten niinku, on vaikea tulla Suomeen. Että Mä tässä pitäisi houkutella niin kaikkien keinoin. Tässähän on, niin me meillä just tässä niin mihin sä niin tänä päivänä nyt niin Rami lähtisit, että Trumpi tekee kaikkensa tehäkseen sulle mahdottomaksi enää lähteä niin kuin ennen vanhaan tästä niin kuin vaikka mä pilaksoa. Se on niin kuin hemmetin paljon hankalampaa. Kiitos Trumpin tällä hetkellä. No sit lähdet Kiinaan. No kun katselee mitä tuolla honkkareissa tapahtuu. Munkin äh, äh, työntekijä on Hongkongista äh, lähtöisin ja sen perhe on siellä, niin, niin kuin se on aivan kaamea tällä hetkellä. Että se niin kuin tahrii sitä Kiinan mainetta tällaisena paikkana, johon länsimaalaisena sun kannattaa mennä ikään kuin luomaan uraasi. Niin jengi etsii vaihtoehtoja tällä hetkellä. Jopa ne ihmiset, jotka on piilaaksossa, etsii, että mihin he voisivat niin täältä lähteä. Et nyt me eletään niin kuin, on ihan niin kuin yön yli melkein kääntynyt tämä tilanne, niin kuin ikään kuin jo, ja ei on niin kuin löytynyt vielä sellaista ottajaa. Niin tämä on mun mielestä just, jos ajattelee näitä tällaisia hetkiä, milloin niin ajotuksen pystyy, niin kuin jos tähän ajoittaa iskun, niin voi niin kuin saada kymmenen vuoden ää, niin kuin menestyksen aikaiseksi yhdessä vuodessa, jos tekee oikeita asioita oikeaan aikaan. Niin siinä on yksi sellainen asia ja. musta. sitten jos miettii niin kuin näitä muita juttuja, niin meillä on paljon pitäisi keskustella tietysti vaikka justiin siitä, että miten niin kuin ja mä nyt vaan tässä heittelen, mutta näit, niin kuin vaikka kaikki on kuullut näistä Peter Westerbackan niin kuin tunneleista tuonne Estin puolelle, Viro ja Tallinnaan, että kun tämä Helsinki on aika pieni aika etäällä ää, ja kuka ei enää halua lentää, ää, mutta sitten sama aika, jos ajattelee, niin ää, mekin katsotaan vaikka, että muutettaisiko me niin kuin Ranskaa vaikka, että siellä vaikka jos ajattelee vaikka mua vaimo, että vähemmän rasismia. Ja hänkin on niin valkoihainen, mutta filippiiniläinen on, on äiti, niin hän näyttää suomalaista ulkomaalaisesta. Niin kyllä se on aika nihkeä, tuolla ratikas vetää, kun niin kuin saa sellaista niin kuin kyyläilyä. <laughs> että että niin kuin, jos mä vaan ajattelen, niin että, että tavallaan, okei, okay, voi ajatella, että tästä pikkuhiljaa niin kuin – Tavallaan Suomekin niin tottuu siihen. Mutta faktahan on se, että me eletään nyt sellaista hetkeä, missä ilmastonmuutos tavallaan taas pelaa meidän pussiin koska täällä on viileä, että siellä Ranskassa on ihan helvetin kuuma. <lösh> että tässä tapahtuu tähän sellainen. Tähän niin kuin, sitä eri Niin, asiaa nyt johon. tässä huomaa, mutta että jos ajattelee, että mitä tässä nyt seuraavan kymmenen vuoden aikaan tapahtuu, niin todennäköisesti Kyllä. yhä enenevässä määrin ne eteläranskalaiset rupeaa fiilistelemaan, että pitäisikö meidän hankkia kuitenkin joku kesämökki tuolta vähän pohjoisempaa. Että taas niin kuin tavallaan pelaa Suomen pussiin. Ja nyt tähän meillä on tilanne se, että meillä on vieressä Eesti ja Viro ja Tallinna nimenomaan, joka on ihan sika lähellä. jos me saataisiin, niin kuin, jos nyt kun ajattelee vaikka piilaaksoa, niin se syy, miksi se on piilaakso eikä San Francisco, on, että siinä on kanslahti, vähän niin kuin tässä meidän Suomen siellä on Oakland, Berkeley, San Francisco, San Jose, Palo Alto. Se on itse asiassa useiden kaupunkien tällainen rypäs jotka on kaikki tämän Lahden yli, eri puolella, ei se nyt ihan hatusta vedetty se Westerbakka-idea on mun mielestä. Niin miten sä sitä mietit, kun sä ajattelet tätä klusteria, että onko se edes, onko se edes juttu? Tota, Minusta se on, se on mahtava haave ö, saada tunneli Helsingin ja Tallinnan välille. Ja totta kai voisi sanoa, että, että jos semmoinen joskus saataisiin, sehän olisi, olisi valtava piristysruiske sekä Helsingille että Tallinnalle. Jos me katsotaan niitä alueita, mitkä Euroopassa on kehittynyt viimeisen 20 vuoden aikana parhaiten, niin se on Köpiksen ja Malmoen alue, joka johtuu siitä sillasta, on niin kuin yhdistynyt toisiinsa. Mm. Että talousmaantieteessä on niin, niin paljon esimerkkejä, että jos pystyy yhdistämään ö, kaksi tai kolme tai neljä kaupunkia, eri, vähän erityyppisiä paremmin toisiinsa, niin, niin, niin siinä on niin kuin valtavia mahdollisuuksia. Mm. Eli mä suhtaudun tämmöisen tunnelideaan, tunnelidean niin, niin lähtökohtaisesti niin erittäin positiivisesti. Mutta sitten samaan aikaan meidän pitää niin kuin muistaa, että, että onko, se niin realismia vai ei. Ja, ja, ja siitä niin kuin, mä olen vaan lähtenyt siitä, että että Englannin ja Ranskan välinen kanaali on noin 30 kilometriä ja, ja, toisella puolella 50 miljoonaa asukasta ja toisella 50 ja, ja meillä on niin 5 ja 1 ja 80 <laughs> kilometriä väliä. Okei, te teknologia on kehittynyt, niitä voi rakentaa halvemmalla, tämä maaperä on niin kuin parempaa täällä, mä tunnen nämä kuviot. Mutta tota, siis on itsestään selvää, että jos semmoinen toteutukseen, niin Helsinki on se niin kuin puolesta puhuja. Joo, nämä on vaan just tällaisia, että jotenkin tuntuu, että hyvä idea, eksekuutio on jotenkin niin kuin lägää, pitää tehdä niin kuin päätös, että tehdään tämä tai ei tehdä. Joo, mutta sanotaan näin, että jos on niin kuin 15 miljardia suunnilleen maksaa, niin, niin tuota, jos yksityinen taho, Westerbakka tai joku muu saa sen kasaan ja tekee, niin ei me olla esteenä. Hyvä. Mutta mut sanotaan, että se, että pantaisiin varoja million, niin semmoista päivää ei tule. Hmm. sitten sanotaan, että ensin EU pitäisi maksaa siitä niinku 60 prosenttia, jotta siinä on, niinku kannattaa edes oikeasti edes ehkä niinku miettiä tosissaan. Voi olla, että semmoinen päivä tulee. Et mistä sitä tietää? Miten te muuten näette vielä Suomen startup ekosysteemin kehittämisen, että kuinka paljon se on nyt nimenomaan tämä pääkaupunkiseutu ja sitten taas kuinka paljon muut kaupungit? Niin nythän me tänään siis kun nauhoitetaan tätä, niin saatiin eu ta tota aluekehittämisrahaa nimenomaan maaseudulle. Se oli ainakin millä meidän Eurooppa-ministeri niin tuli julki, että sinne saatiin nyt rahaa. Niin tota, miten tämä sopii? Tai miten te näette tämän tilanteen? Niin voisiko esimerkiksi nyt, kun on puhuttu just junayhteyksien parantamisesta Helsingin ja Turun ja Helsingin ja Tampereen välillä, että, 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 että miten, miten, tämä kokonaisuus teidän mielestä tai miltä tämä näyttäytyy? Minusta se kuulostaa, että se on täysin yhteenvää sen toimivan kaupungin idean kanssa. Että eihän mikään kaupunki toimi, ellei se, niin kuin, ellei se ole, hyvien yhteyksien päässä siitä ympäröivästä maaseudusta. Eikä se ole pelkkää maaseutua, kun sehän on just tämä, että pitää olla tällainen rypäs näitä kaupunkeja, joiden välillä ihmiset pääsee liikkumaan tehokkaasti ja nopeasti ilman, että se aiheuttaa jotain kohtuuttomia kustannuksia esimerkiksi ilmastolle. Että tämähän on vaan plussaa mun näkökulmasta. Joo. Tämä, mihin sä viittasit, että meidän voittoja oli se, että saatiin aluekehittämisrahoja lisää EU-budjetista, niin sillä ei ole tietenkään mitään tekemistä tämän kanssa. Että, mutta tota, en sitä, sillä lailla tietenkään halua sitäkään vastustaa, että meillä on iso maa ja, ja, totta kai meidän pitää yrittää eri tavoin pitää elämää yllä ja, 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 ja luoda mahdollisuuksia erilaisille elinkeinotoiminnalle eri, eri puolilla Suomea. Mutta sanotaan, silloin me puhutaan kuitenkin ehkä ihan eri asiasta. Mutta varsinaiseen kysymykseen, niin, niin, kyllähän meillä on hyvä – startup kulttuuria kehittymässä useimmilla tota, yliopistopaikkakunnilla Suomessa. Että Oulussa, Oulu on tietenkin tunnettu paikka ollut aina, Lappeenrantaa, Jyväskylää, Kuopio, tai Turkua, Et onhan niissäkin. Mutta jos mä ajatellaan, että ja mä sanoisin, että varmaan on niinku suhteessa ihan, ihan, yhtä hyviä kuin pääkaupunkiseutukin, mutta sitten taas, niinku, ne on taas niinku yhtä astetta tai kahta astetta, vaan niinku yksinkertaisesti niin paljon pienempiä. Että jos me mietitään vaikkapa sitä, että, että kun me kisataan niin tukkomaan Köpiksen kanssa, jotka on meitä kaksi kertaa isompia ja yritetään saada joku kansainvälinen jätti, on se sitten Apple tai, tai Tencent tai mikä tahansa, panemaan joku edes Pohjois-Euroopan joku tutkimuskeskuksensa meille eikä, eikä Niin, niin, niin me, meillä on niin kuin vaikea kilpailuasetelma siinä, puhumattakaan sitä, kun mennään niin yhtään niin koko luokkaa vielä niin pienempiin kaupunkeihin. Et, että tämä ei tarkoita sitä, etteikö sitä pitäisi kaikin keinoin kannustaa ja, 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 ja on, on niin kuin, tärkeää, että meillä on, hyvä startup-ekosysteemiä myös muualla kuin Helsingissä, mutta tota, ehkä tässä niin kuin, aidossa kansainvälisessä kilpailussa, kun Helsinginkin koko luokka on, on, vähän aste. Siis mulla mulla on tapana sanoa, kun on kysynyt, mikä on mun iso ongelma, on että mulla puuttuu miljoona ihmistä. <hämmen> että, että, tota, että oikeasti, jos tämä olisi, niin olisi, miljoona ihmistä enemmän Helsingissä, että me oltaisiin niin aidosti tukkomaan köpiksen kokonen, niin, niin tota, se kilpailu olisi erilainen. No, siinä kun niitä tulee, niitä nopeita junaraiteita, niin sehän tarkoittaa sitä, että ja vaikkapa just tämä, jos ajattelee just vain Tallinnaa tai Viroa, niin, niin siis, että kyllä siellä vilaksossakin monet asuu vai Oaklandissa jossain ihanilla kukkuloilla, missä on paljon tilaa ja pikkasen edullisempia asuu, vaikka ne käy töissä. San Franciscon keskustassa tai pilaksossa näissä isoissa keskittymisissä jossain Facebookin kampuksella, että tota, samalla tavalla tässähän tämä idea niin mun mielestä on se, että ihmiset nauttii siitä, että niillä on äh, pääsy luontoon tai ne voi asua vaikka Virossa ja käydä töissä Helsingissä ja päinvastoin se niin kuinhan se pointsi tässä pitäisi olla, että Helsinki niin konseptina on jonkunnäköinen platformi tai alusta, jota nämä hyödyntää, että kyllä oululaisetkin jos katsoo, että mä veikkaan, että jos mittaiset, missä oululaisessa startup-ihmiset niin eniten käy, mikä ei ole Oulu, niin se on todennäköisesti Helsinki. Sen Joo, takia, että se on Helsinki on niin kuin palvelualustan niille, sen takia, että se on vain niin kuin järkevää. Ja tämä niin kuin mun mielestä on ehkä se pointsi tässä, että niin kuin, se on ihan varmaa, että jos niin kuin sitä lähtökohtana on jonkunnäköinen vastakkainasettelu Helsingin ja näiden muiden kaupunkien välillä, niin se on niin kuin valmis fail. <laughs> et kun nimenomaan se on päinvastoin, niin mehän niin nimenomaan pitää lähteä siitä, että me nyt ainakin ollaan yhtä Pekkaa ja puhalletaan yhteen hiileen sen takia, että me kilpaillaan näitä muita Tukholmia et cetera vastaan niin tietyssä mielessä ja vieläpä ehkä niin, niin kuin mun näkökulmasta ainakin, että esimerkiksi Tallinna ei pitäisi olla meidän kilpakumppani, vaan meidän lähiliittolainen just, just sen takia, että maantieteellisesti meillä teknisesti pitäisi olla mahdollista yhdistyä. Mutta okei, tuossa on tietenkin tuo Suomenlahti väli, välissä ja, ja tota, sitten on ihan yhteyttä. mutta kyllähän täältä nopeammin pääsee Turkuun, Tampereelle tai Tallinnaan kuin mitä Piilaaksossa <coughs> pääsee laidasta toiseen. Jep. Että meidän pitäisi nähdä, että tämä on meidän Piilaakson, Suomen tulokulmasta tämmöinen Helsinki, Turku, Tampere vielä plus Tallinna. Että ehkä näin mä mielen, että tämä on tavallaan tämä meidän kotimarkkina. Ja onhan meillä tuossa muutama miljoona asukkaa Pietarikin lähellä, että joku voisi sanoa, että siinäkin voisi mahdollisuuksia olla kehittää nykyisestä paljon eteenpäin. Yksi asia muuten, no, on, me ollaan koko ajan puhuttu samasta asiasta mainitsematta sitä niin suoraan ääneen, että tota, viime kädessä me puhutaan ihmisistä. Me puhutaan osaavista ihmisistä, me puhutaan kunnianhimoista ihmisistä, me puhutaan niin kuin, niistä ihmisistä, jotka luovat uutta. Me eletään maailmassa johtuen tästä teknologisesta vallankumouksesta, jossa niin yksittäisten ihmisten väliset niin kuin, tuottavuuserot vaan kasvaa ja kasvaa ja kasvaa ja kasvaa. Oikein tai väärin, näin vaan käy. Ja, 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 ne on voittajia, ne paikat, mitkä pystyy houkuttelemaan niin suhteellisesti suuremman osan näitä kaikkein lahjakkaimpia ihmisiä. Ja, ja, ja sitten, kun siitä on viime kädessä kysymys. Ja sitten on kysymys siitä, että, että, missä nämä maailman lahjakkaimmat ihmiset haluaa viettää ainutlaatuisen niin elämänsä pätkää ja mitä kaikkea ne silloin arvostaa. Ja, ja niin tämänkin keskustelun aikana on tullut esille, että on turvallisuutta, on liikenneyhteyksiä – on rasismia tai sen niin puutetta, on koulutusta, on terveydenhuoltoa. Enää kaikilla on niin loppujen lopuksi merkitys. Ja totta kai eri ihmiset arvottaa erityyppisiä asioita. Mutta mä, mä uskon siihen, että niin kokonaisuus ratkaisee ja, ja mitä enemmän on vahvuuksia, ja mitä vähemmän on heikkouksia jollakin kaupungilla, niin, niin sitä suurempi mahdollisuus meillä on, on saada sitä kaikkea lahjakkainta väkeä tulemaan tänne. Mutta sen lisäksi me tarvitaan esimerkkiä, eli niitä onnistuneita ihmisiä. Ja sen lisäksi me tarvitaan markkinointia tässä maailmassa. Ja, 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 niin kuin semmoista myös niin kuin kaupunkitasolla sen ymmärrystä, että, että good is not good enough, vaan että, että aina pitää olla parempi. Aina, aina on joku asia, minkä voi tehdä paremmin, niin, sen, niin kuin pitää pyrkiä. Eikä niin kuin ajatella, että okei, onko rankingin mukaan, ollaan ykkösenä tai kakkosenä mm. tai kolmensenä. Ei, ei se mitään riitä. Rankingit on rankkeja. Mm. Sitten vasta, kun ihmiset oikeasti tulee tänne ja muuttaa, ja paneenne ne startupissa pystyy tänne, niin, niin sitten vasta sillä on merkitystä. Niin, sehän se on se hauska juttu, että näistä rankingeista, jos ajattelee, niin Ää, aika usein ainakin näissä startup rankingeissa niin piilauksu on niin sykkösenä. Mutta se ainoa paikka, missä koskaan, ku, mä en ole koskaan kuulu viimeisen, ja kun mä oon kuitenkin 80-luvun lopulta asti siellä pyörinyt, niin ää, näistä rankingeista sanaakaan on piilauksu. Et koska se on ainoa paikka mun tulkinnon mukaan maailmassa, kenties ehkä jotain Pekingin lukuun ottamatta, missä ei kukaan kiinnitä niin mitään huomiota eikä edes kuule niistä. <lösh> et se on ehkä hyvä merkki siinä vaiheessa, kun niitä ei enää tuijoteta, koska se tarkoittaa sitä, että todennäköisesti niissä ollaan menestytty riittävän hyviä, että niillä ei enää mitään väliä. Ja tässä ehkä just tämä, että meidän pitää asettaa ne itse meidän menestyskriteerit. Ja osa, osa siitä tulee epäilemättä just tästä, että tämä on niin vain yksinkertaisesti ihan pakko saada. Se miljoona ei tule... Öö, meidän uudesta niin kuin syntyvyys, vaikka se to, toivon mukaan tästä nyt vähän nousisikin, niin että kyllä se tarkoittaa sitä, että meidän täytyy valtaa lusikka kauniiseen käteen tai just maahanmuuton suhteen ja laittaa se homma pelittää ja se edellyttää sitä, että ei se ole enää maailman toimivin kaupunki ilman, että se on myös maailman toimivin niin kuin valtio siinä ympärillä, joka mahdollistaa nämä tietyt jutut, jotka tällä hetkellä ei ne takkua. Mutta toinen juttu kanssa sitä, että kyllä meidän, niin kuin, jos ajattelee, että Mä mietin tuossa, kun Janne sanoi, että, että – ja sitten on se yksi asia, mistä, mistä me ollaan koko ajan puhuttu, me ollaan sanottu – mä ajatellen, <laughs> <laughs> että a Putin. Että jos meillä on yksi iso riski, joka on samaan aikaan mahdollisuus, niin se on – totta kai meidän itänaapuri ja mitä siellä tapahtuu, jos ajattelee, että Putinkin tällä hetkellä kuitenkin nyt – näyttää siltä, että jatkaa, jatkaa, jatkaa vielä vaikka kuin pitkään, mutta kuitenkin hänkin ikääntyy. Että mitä siellä tapahtuu, jos ajattelee vaikka johtajan vaihdoksen jälkeen. Voi käydä hyvin tai hullusti, vielä hullummin kuin nyt. Niin, niin tota, että sillä voi olla niin isot meihin. Ja tietysti totta kai tähän kysymykseen siitä, että avautuuko jonkunnäköinen vaikkapa markkina paremmin, kuitenkaan tällä hetkellä vielä vaikka meidän startupeille sinne ja sitten toinen, mutta kuitenkin, että se ei ole ehkä kuitenkaan, ei Venäjäkään ole meidän niinku isoin riski mun mielestä. Kyllä se iso riski on just me itse, kun meitä on aika vähän ja jos ei me saadaan äh, saada niinku tästä pienestä joukosta äh, samanlaista kuin vaikka ne suomalaiset rallikuskit tai meäkin hyppäjät tai nämä peliteollisuuden äh, ilkkapaanaset ja, ja, muut gurut, äh, että me tarvitaan, meidän pitää kasvattaa meidän lapsista Ää, niitä niin kuin aivan niin kuin, ää, supereita ää, tässä hommassa, ää, mikä on mun mielestä tai mulle tietysti sydän lähellä on nimenomaan tämä startup-homma, niin, että mitä ikinä me siinä voidaan tehdä, ää, niin, niin silloin niin kuin ne isoimmat kerranaisvaikutukset tapahtuvat tässä ympäröivässä maailmassa mitä tahansa. Sitten Tässä on yksi, yksi asia, mihin <coughs> ei olla vielä menty niin raha ja verotus. Jos ajatellaan tämmöisiä korkeasti koulutettuja ihmisiä, jotka sitten haluaa menestyä elämässä tai yrityksiä, jotka haluaa kasvaa isoksi, niin miten te arvioisitte, että kuinka houkutteleva paikka tässä suhteessa Suomi ja Helsinki sitten on, niin kuin, jos vertaa muuhun maailmaan? No, mun kokemus oli se, että mä kamppailin ö, firman myytyäni, siirryttyäni Kaliforniaan niin, pitkään siitä, että mua saatais verottaa Suomessa sen takia, että täällä oli matalammat verot kuin Jenkeissä, että ei se nyt aina ihan niinkään ole, että me oltaisiin jotenkin tavallaan hirveässä altavastaajan asemassa sen takia, että meillä on korkeat verot päinvastoin. Siinä on isoja eroja vähän riippuen, mistä tulokulmasta katsoo ja, ja, ja millä alalla toimii ja, ja minkälainen on, on henkilöstörakenne ja, ja – ja, ja, tuota, onko myymässä firmaansa vai, vai haluako sieltä tulottaa osinkoja vai, vai eikö niin, että tietyissä vertailussa me pärjätään ihan hyvin ja tietyissä vertailussa on tietenkin kiistatonta, että meidän kokonaisveroaste on maailman korkeampia ja tämä on verotuksen himomaa. Sitten toisaalta vastineeksi saa aika paljon. en tiedä, onko tähän mitään helppoja vastauksia olemassa. Sanotaan näin, että että varmaan on kiistatonta, että meillä on maailman korkeampia veroasteita ja, ja, ja tuota, vähän matalammilla veroasteilla, niin tämä olisi varmaan jonkun verran houkuttelevampi. Yksi, yksi pointti, mikä just tuohon liittyen tulee, mitä on kuullut niin tämmöisestä, puhutaan tästä globaalista tilanteesta, niin että meillä on maailmassa on tavallaan niin kuin pari eri tyyppistä niin kuin hyvinvointia. Että meillä on tämä pohjoismainen hyvinvointivaltiomalli. Ja sitten voi ajatella, että me, meidän tämä malli niinku hyötyy siitä, että on tämmöisiä piilaaksoja ja tämmöisiä korkean riskin paikkoja. Ja sitten se kysymys ehkä tulee sitten siitä, että jos me lähdetään tänne rakentamaan myös sitä ää, tavallaan tämmöistä nimenomaan innovaatioympäristöä ja niinku, kor, korkean riskin niinku, bisnestä ja näin, niin tavallaan että käyksin sitten niin, että ikään kuin sitten se hyvinvointivaltiomalli seuraavassa maailmanajassa syntyykö sitten johonkin muualle, jotka alkaa ikään kuin hyötyä siitä, että täällä niin kuin meillä sitten syntyy niitä innovaatioita paljon. Että tuo on ehkä sellainen kysymys, että voiko sovittaa yhteen tämmöistä korkean perusturvan hyvinvointimallia ja sitten tämmöistä korkeat innovaatio. Tuo on ehkä sellainen haaste myös, että jos tuossa niin kuin onnistuisi, niin se olisi. Minusta itse asiassa voi aika hyvin ja meillä on aika paljon ihan tutkimusta siitä, että, että, tuota, että semmoiset maat, missä on korkea sosiaaliturvan taso ja tämmöinen, niin kuin sosiaalinen turvaverkko on vahva, niin siellä ihmiset pelkää vähemmän. Ne pelkää, vähemmän globalisaatiota. ne pelkää, vähemmän, ne pelkää niin vähemmän tämän tyyppisiä asioita. Ja, että, että on niin kuin tutkimusta siitä, että, että Pohjoismaat ovat olleet globalisaation voittajia sen takia, että täällä keskimäärin pelätään vähemmän omien työpaikkojen puolesta kuitenkaan kuin vaikkapa Jenkeissä. Mm. Ja, äh... Suomen vertaaminen vaikka Jenkkeihin, mitä mä teen tosi paljon siitä johtuen, että mä asun siellä, on, on aina super hankalaa sen takia, että jenkithän ei ole yksi paikka, mm. vaan se on, niin kuin jos ajattelee, niin itse asiassa mielettömän, niin kuin se on liittovaltio, hajannut useampi eri osavaltio, jotka näyttää aivan erilaisilta äh, sit, niin kuin tästä näkökulmasta. ja Sitten jos ajattelet, että käytännössä jos sä oot äh, teknologiayrittäjä tai jossain firmassa töissä San Franciscossa niin sun niin kuin turvaverkko ja loppujen lopuksi se on, se on aika, aika hyvä, ihan niin kuin Suomen veronen, mutta se johtuu siitä, että nämä firmat ja kaikki niin kuin ikään kuin maksaa ylimääräistä siitä niin kuin niiden verojen päällä, että tämä kaikki mahdollistetaan sulle tällainen niin kuin elämä. Ja tämä niin kuin ehkä on just se, mistä niin tulee myös se, että mihin ne verot sitten käytetään. Että tota, onko tuntuuko ihmiset, hyväksyykö ihmiset sen takia, että se tuntuu niistä oikeudenmukaiselta. Ja tässä on se ehkä se niin kuin mun mielestä se niin kuin moraalinen ylivoima, mikä täällä on, että meillä kuitenkin niin kuin, kansainvälisestä niin kuin näkökulmasta, niin ihmiset vaan olettaa, että, että näin on täällä. Ja tota, mun mielestä nyt jos katsoo, niin siis, ää, toki voi niinku paljon tehdä sen kanssa, että käyttäisi ne resurssit tehokkaammin hyväksi. Ja siinähän just nyt vaikka mitä Helsinki, just niinku Suomen suurin työnantaja, että sä oot käytännössä niinku varmaan isoimman firman pomo, pormestarina sun pakko olla, koska... 37, toi, 37 000 työntekijää. Niin, eikö se ole Suomen suurin on, työnantaja, on. Helsingin kaupunki? Kyllä. Että jos siitä nyt lähtee, niin itse asiassa tässä on vieressä yksi startup pyrittää jolla itse asiassa aika iso firma niin kuin leikisti, leikisti, niin? Niin, niin sitten kun sitä katsoo, niin sitä voi varmaan optimoida ja tehostaa äh, niin, että tämä tarkoittaa sitä, että sieltä pitäisi ruveta jotain leikkauksia tekemään, vaan sitä, että se saadaan niin kuin vielä entisestäkin tehokkaammin toimia. Ja nämä osittain, nämä just nämä teknologiat, mitä vaikka nyt ajattelee, vaikka mitä mä, kun mä oon ollut töissä siellä Googlella, vaikkapa Gmailiin, monet käyttää sähköpostiinsa, niin alun perin se oli Googlen sisäinen työkalu, vaan niin kuin, että saatiin parempi sähköposti, sisäinen viestintä toimii paremmin. Mäkin tein siellä siinä aikana useita tällaisia pieniä työkaluja, jos osa on edelleen siellä käytössä, että kun nämä organisaatiot rupeaa itse kehittämään niin ja innovoimaan sisällään <laughs> itse, ja sitten kun ajattelee just meitä niin kuin Suomeen, niin tässä on ehkä se, niin kuin, ja just nyt jos ajattelee slassia, niin tota, siinä on niin kuin, paljon hyvää tässä sukupolvissa. Niin kuin mä oikeasti ajattelen, että meillä oli tämä Nokia-sukupolvi, kun puhutaan nyt vaan startupeista. Ja se niin kuin oli ja meni. Sitten tulee tämä Slash-sukupolvi. Ja nyt me ollaan jo niin kuin sen vähän mun mielestä siinä, että se on niin kuin no. aurinko alkaa laskea. Ja, ja niin itestä yrittäisi siis aina katsoa, että mikä se uusi juttu on, mihin me nyt voi mennä niin kuin kiinni, joka sitten nousee. Mm. Ja, ja, tässä niin kuin se, että et, musta itsestä tuntuu se, että nämä... kaikille kuulijoille, mikä se on? Mä luulen, <coughs> että että sille on vielä nimeä, mutta että se liittyy tähän, että ilmasto, Siin siinä tapahtuu näitä tiettyjä tällaisia niin kuin järisyttäviä muutoksia. Sitten me ollaan nyt nähty tämän pandemian takia, että siihen liittyy nämä uudenlaiset, että entistä nihkeämpi esimerkiksi ollaan vaan hyppää lentokoneeseen menee jonnekin. Mä näen se vaan, kun mä katson meidän portfolioita ja näitä, että vaikka Zoom – kaikki tällaiset nämä, mistä on pitkään puhuttu, ikään kuin etätyöteknologiat, niin yhtäkkiä niiden käyttö on niin vaan tsup, niin kuin räjähtänyt, niin kuin nelin, viisin, kymmenkertaistunut. mä en usko, että se tulee heti katoamaan niin nämä jutut, ja sitten kun ajattelee, no, että itse asiassa ne niinku hyödyt, mitä ne, ketä ne hyödyttää maailmassa, <laughs> niin yllättäen, ja kyllä mä väitän, että mä oon ollut pikkasen itse yllättynyt siitä, niin he, Helsingin tyyppinen, mikä on aikaisemmin ollut heikko periferia, nyt mä niinku hauku vähän Helsinkiä tässä, mutta on vähän köyhä, aika pieni, okei, okay, kaikki toimii hyvin, kuka ei halua sinne, niin ne itse asiassa niinku, ö, alkaakin muuttua eduiksi. Se, että tämä on pohjoinen paikka. Mä väitän ilmastonmuutoksen takia, että se on itse asiassa meille suuri etu. Mä väitän se, että me ollaan ehkä pikkasen sivussa, jos miettii pandemian kannalta. Se itse asiassa on mikään huono asia. Kattokaa, mitä tällä hetkellä tapahtuu Lontoossa tai vaikkapa San Fransiskossa. Et, et tässä on niin yllättäviä tällaisia asioita, jotka on just nyt kääntymässä meidän hyödyksi. Ja jos siitä pystyy sitten niin ikään kuin taas lanseraamaan jotain, mikä levittää sitä globaalisti niitä etuja niin, että pystyy tarjoamaan niitä etänä jotenkin palvelun tai muun kautta niin muille, niin silloin tehdään todennäköisesti hyvää bisnestä. Et nyt se on niin paljon kiinni siitä, että ollaanko me tehty hyvää duunia sen slashin jälkeisen sukupolven kouluttamisessa ikään kuin käyttämään näitä hyödykseen sitten tällaisessa yleisessä globaalisessa bisneksessä. Nähtäväksi jää seuraavat viisi vuotta näyttää sen. Moska vahvasti, että tämmöiset keskisuorat kaupungit tulee olla tämän pandemian voittajia. Eli, eli tuota, ihmisten kaipuu, tai sanotaan niin kuin kaupunkien niin kuin vetovoima ei vähene. Ja, ja, ja ihmisen niin kuin tarve ja, ja halu olla kaupungeissa, kohdata ihmisiä ää, paikoissa, missä on erilaisia vaihtoehtoja, missä on mahdollisuuksia toteuttaa itseään eri tavoin, niin, niin sen tyyppinen ei poistu. Ja, ja, sen takia mä en usko siihen, että tämä että, että etätyö ja muut niin kuin kääntää sitä niin kuin ison kaupungistumisen niin kuin virran toiseksi. Mutta samaan aikaan ruvetaan ehkä arvostamaan semmoisia niin sopivan kokoisia kaupunkeja, joka on voinut sitten Helsinki tai on myös Tukholma tai Berliini. Ja kaikkein suurimmat kaupungit eivät sitten niin samalla lailla pärjää. Ja, ja, ja sitten kun se vielä lisätään, tämä on erittäin hyvä huomio, että, että se syrjäisyyskin on niin kuin tietyllä tavalla, saattaa olla meillä jopa niin kilpailuetu tässä maailmassa, jossa niin kuin, välimatkat sitten kuitenkin niin kuin, menettää merkitystään koko ajan. Mm. Meillä on paljon etuja. Ja sitten on vaan yksinkertaisesti sellainen sukupolvi, joka nyt vaikka mä katson mun lapset, mun kolme lasta, jotka on nyt 13, 13 ja 11, niin – No yksi niistä nyt on ollut kotiopetuksestaan koko ajan, mutta kaksi niistä on tässä käynyt normaalikin kouluun välillä. Mutta nekin on, niin kuin, jos katsoo, niin tähän mennessä on täysin tottuneet siihen, että opetus tapahtuu videovälitteisesti ja etänä. Niin ajatelkaa, kun sellainen kokonainen sukupolvi aikuistuu tässä, jolle se on vain ihan defaultti. Että et niin ajatus siitä, että pidetään joku tapaaminen, on niin kuin lähtökohtaisesti se, että se on niin kuin virtuaalitapaaminen niin mietikää millainen ero se on, niin että se ei ole enää pelkästään, että niin vaikka me ollaan nyt rakennettu tällaista muskelia, kun me ollaan bonat, bonattu nämä niin pelit, teollisuuden käyttämillä työkaluilla välineillä, mitä me on kehitetty täällä. Kaikki ri niin hahmon AI, tietokonegrafiikasta, grafiikasta, kaikki pyörii super sulavasti, osataan tehdä tällaisia näin. Et kun tämä tällainen virtuaali tapaaminen ikään kuin nyt yhtäkkiä meillä on sukupolvi, joka vaan ottaa sen annettuna, jotka haluaa erottautua siinä, käyttää parhaita mahdollisia välineitä, etc., niin voisiko se olla niin, että esimerkiksi tämä meidän peli osaaminen, ikään kuin lähtisikin laajentua yleisesti tällaiseen online kommunikaatioosaamiseen. Mistä tulee seuraava Facebook? Voisiko se tulla Helsingistä? Mun mielestä voi. Mm. Tämä pandemia totta yllättäviä asioita maailmaa ja yksi on, on, se, että, että niin koulutustasa arvoistuu ympäri maailmaa ja, ja, ja koulujen väliset erot pienenevät. Et, et maailmassa, missä on lähiopetusta niin koulujen väliset erot on järkyttävän isoja, johtuen ihan jo vaikkapa opettajien ammattitaidosta. Mutta jos se siirtyy niin kun nettiin, niin, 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 niin nämä erothan katoaa. Että okei, niin kun läppäri pitää olla, mutta sanotaan näin, että, että virtuaalisesti on huomattavan paljon helpompaa pystyä toteuttamaan niin hyvän tasoista opetusta köyhille lapsille viidakossa kuin lähiopetuksena tai kaikkialla maailmassa. Ja se voisi kaalata se saman ja se lu kaalata. luonnon. Niin Just näin, se saman luonnon voisi kaalata. Silloin kun puhutaan niin kuin basic jutusta, jos on kuitenkin kaikki lähtee liikkeelle. Mm. Niin Tuossa varmaan sitten taas tulee mieleen, että, että siinä sit yksilöiden väliset erot, että, että kuinka sitten, kuinka, kuinka hyvä keskittymiskyky on, niin sitten ne taas alkaa merkitseä enemmän, että, että tämmöisessä pienessä, äm, niin fyysisessä opetustilanteessa, niin sitten taas opettaja pysyy kärryllä siitä, että ketkä seuraavat ja ketkä ei. Ja mm. sitten, että jos, jos on virtuaalinen opetustilanne, niin silloin taas tulee mieleen se, että, että lapset on jossain määrin vähän enemmän niin oman onnensa nojassa. Mutta mm. on ehkä, mä sanon tuohon keskittymiseen, ja tuo on hyvä pointti, koska jos ajattelet että nyt tällä hetkellä teknologiaa, niin sehän on tämä niin pakokaasu, jos että joka asiassa, jokaisessa upeassa innovaatiossa on aina jotain ikään kuin yhtä negatiivista, joka niin kuin vaikka ranskalainen teknologian tutkija, kun me itse teemme väitöskirjaa, niin teknologian historiasta, niin Bruno Latour sanoi, aina, että jokainen teknologia, niin siellä on jotain, mikä bites back englanniksi, siis puree sitten lopulta sua takaisin. Vaikkapa nyt ajatellaan vaikka autot, miten hieno juttu juttuna, mutta sitten kun niitä on valtavasti ensinnäkin saasteet, ilmaston lämpeneminen, ruuhkat, että se tulee tällainen joukko näitä asioita, jotka yhtäkkiä muuttaa sen niin kuin ikään kuin itse asiassa negatiivisemmaksi kuin se hyöty vähän välillä. Ihmiset tuntuu, alkaakin filaroimaan uudestaan tai vastaavaa. mikä tässä nyt tässä älypuhelimissa, mistä säkin puhuit siinä digipodcastissa, mikä teillä on nykyisin Helsingin kaupungilla, just kuuntelin, tästä, että, että, että niin kuin miten riippuvaisia me olla Ja sitten tämä just miettii vaikka näitä samoja näitä lapsia, että miten paljon se itse asiassa aiheuttaa meille tällaista paitsi riippuvuutta, niin sitten myös tätä häiriötä ja katkoksia, että meidän on ikään kuin enää, mahdotonta enää keskittyä. Niin jos nyt ajattelen, niin mitä voisi seuraavaksi tapahtua siinä, niin sitten samaan aikaan kuitenkin Suomessa meillä on vaikka Oura älysormuksen kehittämistä, näitä vanhoja Nokian peruja tällaista kykyä tässä näin, niin voisiko olla niin – että syntyykin tällaista teknologiaa, joka itse asiassa auttaa meitä keskittyyn, rauhoittuun, fokusoituun, pitkäjänteisesti oppimaan asioita, tekemään niitä paremmin, luomaan jotain niin kuin syvää uutta viisautta ja tavallaan sitä kautta tekee uusia oivalluksia, viime kädessä myös teknisiä uusia läpimurtoja. Ja voisiko se olla, että siinä onkin sellainen trendi, ja kun mä katson vaan mitä, mitä tällä hetkellä, Meillä on Calm, meillä on Headspace, meillä on tällaisia appeja, mitkä keskittyy meditointiin, rauhoittumiseen, fokusointiin. Meillä on niin kuin valtava määrä tällaista Future Work. Mekin sijoitettiin just centered nimiseen applikaatio, joka yksi juttu mitä se vaan niin kuin tekee on, että kun se näkee, että sä rupeaa tekemään tietokoneella jotain, se aistii sua, ää, miten sä niin kuin käytät sun konetta ja sitten se yhtäkkiä laittaa kaikki pois, kaikki alertit sun ympäriltä, sun koneesta, sun puhelimesta niin, että se auttaa, että nyt sä oot tällaisessa zoonissa, missä sä voit niinku olla flow -tilassa. ja ihmiset maksaa siitä, niin voisiko se ollakin näin, että esimerkiksi just jos miettii vaikka tätä etäoppimista, että nämä rupeaa yhdistyä ja siinä voisi olla vaikka, ehkä Suomesta voisi tulla sellainen startup, joka yhdistää nämä, että käyttää tämän suomalaisen koulun Uh, hyvät puolet. Mm. Ottaa tämän meidän peliteknologian kehittämiseen hyvät puolet siitä, miten tehdään tällaisia rikkaita kiinnostavia virtuaaliympäristöjä, missä ihmiset pystyy ikään kuin ilmaisemaan itseään. Uh, innostavasti ja sitten yhdistää vielä siihen tämän suomalaisen kuitenkin niin kuin arvostuksen siitä, että ei aina puhuta toisten päälle. Ymmärretään, että pitää antaa asioille aikaa, niin kuin tässäkin nyt mä saan puhua vaikka kuin pitkään. Ei tämä amerikkalaisessa podcastissa onnistuisi, joku teistä puhuisi mun päälle, että ikään kuin nämä katkokset ja häiriöt äh, ikään kuin otetaankin pois siitä. ja teknologia pystyy itse asiassa auttamaan, niin siihen yhtä paljon kuin se pystyy häiritsemään meitä. Niin nämä on tällaisia juttuja, mitkä mä itse kun mä ajattelen, niin nyt justiin, niin mä vaan niin kuin toivon sijoittajana, että tämän keskustelun jälkeen joku nuori tai vanha suomalainen yrittäjä pizzaa tällaista, koska mä uskon itse siihen, että mä näen ne vain ne dynamiikat, missäkin puhuit, että on tällaisia megatrendejä. Että siihen kun pääsee sijoittaa aikaisessa vaiheessa, jos se osuu oikeaan, niin sieltä todennäköisesti palautuukin jotain. Palaa vähän lähtöruutuun tämän tota, hyvin inspiroivan Jyrin puheenvuoron jälkeen, niin, niin, yksi, jonka ennen kuin malta muistuttavasta siitä, että siitä kuitenkin viime kädessä on kysymys ihmisistä ja niiden niin kohtaamisista ja tapaamisista. Me luultiin maailmalla 10-20 vuotta sitten, kun digitalisaatio rupesi niin ensimmäistä kertaa aidosti lyömään läpi, että se johtaa niin etätyötä merkittävään lisääntymiseen, ja se johtaa siihen, että ihmiset muuttaakin maaseudulle ja kaupungistumisaalto kääntyy, ja itse asiassa on käynyt päinvastoin. Enkeissä on paljon tieteellistä tutkimusta siitä, että itse asiassa tämä digitalisaatio on ja, kaupungistuminen, niin, niin parhaiten ovat pärjänneet ne alueet, jotka ovat kasvaneet nopeiten. Mm. Ja, ja, siinä on yksi ruotsalainen proffa sitten se musta mielettömän tavalla, kun hän on sanonut näin, että, että, pitää, että, kaikki, joka on digitalisoitavissa, tullaan digitalisoimaan. Joo, se on yksinkertaisesti. Sitten, mutta kaikki, joka on digitalisoitavissa, on myös kopioitavissa. Se, mikä ei ole kopioitavissa, on niin älykkäiden luovien ihmisten kohtaaminen. Ja, ja itse asiassa sen merkitys, itse asiassa, mitä, mitä digitaalisemmaksi maailma menee, sen tärkeämpää on se, että lahjakkaat ihmiset eri kulttuureista, eri, eri koulutuksella törmää, tapaa. On, kun, ja sen, senkin voi tehdä toki virtuaalisesti, mm. mutta kuitenkin semmoinen niin niin human interaction, niin, niin kun sen merkitys vain korostuu. Ja silloin on, jälleen palataan siihen, että, että missä nämä ihmiset haluavat sen ainuslaajuisen pätkänsä, jonka ne tota, täällä maan päällä niin vaeltaa, niin, niin silloin asua. Ja minkä tyyppisiä asioita ne arvostaa, niin, niin sen merkitys korostuu. Ja, ja maan vahva varma siitä, että niin vähän pehmeämpien niin perinteisten pohjoismaisen hyvinvointivaltion vahvuukset, turvallisuus, ympäristöystävällisyys, toimivuus, perusasiat kunnossa, terveys, koulutus ja näin, niin niiden merkitys korostuu niin vetovoima- ja, ja, ja imutekijöinä näiden niin maailmanhuippujen huippujen saamisessa jonnekin – jossa sitten syntyy sitä startup jonka ympärillä me nyt tässäkin ollaan oltu puhumassa nyt vähän yli tunti. Tässä tulee mieleen, että voisiko yksi Suomen tulevia vetovoimatekijöitä olla se, että tänne rakennetaan maailman paras podcast-skene. <hierry> Toimisiko se? <hierry> Joo, mutta mä sanon, että mä uskon tohon, mutta mä ehdotan sitten, että aloitetaan alusta ja tehdään koko juttu englanniksi, koska tästä ehkä suomen kielellä mä en usko, että se lentää ihan maailman vielä maailman maineeseen. Tämä -no, hei, ma, hei ma, you never know. No, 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 no. no, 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 no. kato, tässä on kohta äh, no. simultaanitulkkaus. Tämä on, mutta hyvä Pat, äh, pointti, se on. Äh, että se voi vielä yllättää meille tämäkin. Tämä on, niinku, musta, tää on niinku just tää on niin, niin, hauskaa tässä tämän hetken niinku, kaiken niinku kärsimyksen keskellä, mitä pandemia tuo tullessaan, niin tämä, että miten nämä niin nopeasti nämä muuttuu nämä meidän heikkoudet tällä hetkellä meidän eduiksi. Kieli nyt on yksi sellainen, mistä en niin ehkä vielä uskalla sitä sanoa, mutta mä nyt niin säästän senkin kortin, että vielä lyö sitä pöytään, että se on välttämättä sekä meidän heikkous. Ehkä käy vielä jotain siinäkin. Mutta äh, jos nyt jotain vielä niin koettaisiin kiteyttää, niin kyllä mä sanoisin, että jos palaa tähän, niin tämä äh, Marja 01 ei saa mennä Sitten ei saa tulla sellaista Niinku, ghost townia, missä sitten vaan niinku harhailee jotkut onnettomat, epäonnistuneet yrittäjät etsimässä. Niinku. <laughs> no, joka vakiintuneet instituutiot valtaa. Niin, niin tämä toinen ja ehkä, no. mitä on perinteisesti näissä käynyt. Se on jo. vähän kuitenkin sellainen top-down-kuvio, vaikka siinä on hyvä tavalla yhdistyä nämä yrittäjät, jotka se siellä marjassa. Ja mun mielestä se on nerokasta, että se annettiin ensin katsoa, että toimii, pöhinä syntyy, sitten ruvetaan vasta investoimaan. Toinen on tämä, että et, me ei vain niin yksinkertaisesti mun näkökulmasta voida ryssiä tätä yhteyttä sen Tallinnan kautta, kun se on ni samalla niinku asema etelämmäksi mun näkökulmasta, ehkä lähinnä tietysti Berliiniin. Ö, ja nyt kun mä itse uskon, ja ö, ö, niin Jenkeissäkin yhä vahvemmin on niin ruvennut tulee esiin nämä nopeat rautatiet, hyperloopit ynnä muut, niin yksi asia, mitä mä itse toivoisin, että samalla tavalla kun mäkin olen vaikka mukana sellaisessa amsterdamilaisessa hyperloop-firmassa, niin olisi todella nasta, että täällä panostettaisiin niin startup-puolella enemmän ton tyyppisellä ambitiotasolla justiin. Että se ei ole aina pelkkää pelien tekemistä, vaan mentäisiin rakentaa myös tällaista uutta infraa, eikä vaan odoteta, että se jostain Kiinasta sitten meille toimitetaan. Ja sit kolmas juttu on tämä, nimenomaan tämä, mistä tässä nyt jo vähän puhuttiin, eli tämä, että tämä, ikään kuin tämä ja kyllä mä sanoisin vielä siihen jotain, että se ei ole vielä ihan, mutta se on tämä kulttuurinen äh, kilpa, kulttuurikilpailutekijänä, äh, joka mä koitin just vähän niin kuin formulalle tähän, että hei, nyt puhutaan niin kuin etänä ja näin, ja meillä on näitä kulttuurisia heikkouksia, että meillä ollaan juroja, puhumattomia, outo kieli, et cetera, äh, ja itse asiassa niin kuin jujutsula nekissä ehkä flipattua meidän eduiksi silloin, kun tämä kommunikaatio muuttuu tällaisiksi zoomikeskusteluiksi ja rakentamalla teknologiaa siihen, joka auttaa meitä suomalaisina siinä, niin sitten ikään kuin voi mun mielestä yllättää niin toimikin globaalisti. Ajatelkaa nyt esimerkiksi sellaista zoomia, jossa olisi suora simultaanitulkkaus, eikö niin? No, Kuinka monella amerikkalaisella on aito syy rakentaa sitä? Mä tiedän, että itse, kun Voin kertoa, että oletteko käyttänyt Google Mapsi ikinä ja tiedättekö siitä, kun Helsingissä tai Suomessa katsoo katujen nimiä, niin nousee ruotsiksi. Että vaikka tietysti täällä on kaksikielinen maa, mutta että siellä niin kuin Googlella vaan yksinkertaisesti ei kukaan välitä siitä, että suomalaiset, jotka puhuu kuitenkin etupää Suomeen, näkee kaikki kartalla ruotsiksi. Niin? Että siellä ei vaan ole tällaista sensitiivisyyttä esimerkiksi tällaiseen monikielisyyteen. Niin siinä taas kerran se, että me tullaan siitä, että meidän on niin kuin pakko alusta saakka opetella muita kieliä. Niin saattaa tehdä meille niin kuin meidät ylivoimaiseksi luomaan niin kuin niitä tarpeita palvelevaa teknologiaa online. Niin mun mielestä niin kuin, mä vaan näen tällaisen niin kuin, loputtoman määrän tällaisia ihan niin kuin, uber, google, facebook, supersen luokan mahdollisuuksia tällä hetkellä. Jos olen suomalainen, ö, osaan rakentaa teknologiaa, pystyn käyttämään hyväksi näitä Helsingin tuomia ö, etuja. Niin, että, niin kuin, what's not to like? Tässä ei ole muuta kuin rokataan. Tuo, tästä kiva napata kiinni. Mä koska vahvasti että tämä maailma tuottaa loputtoman määrän mahdollisuuksia ja että me ollaan mielenkiintoisessa ajassa ja hyvässä paikassa nappaa niistä kiinni. Mutta ehkä tämä muistuttaa vain sen tavallaan kaupungin roolin ja sen roolin eron verrattuna vaikkapa yritykseen. Että jollekin yrityksille, isollekin yritykselle riittää, että se löytää jonkun nisjutun, jossa se on maailman paras. Mutta kaupunki ei voi samalla lailla valita. Meidän pitää pitää huolta köyhistä ja, ja, ja kipeistä ja, ja, ja tota, ylläpitää katuja ja viemäriverkostoa ja, ja kirjastoja ja parostaa startuppeihin ja koulutukseen, eikä me ikään kuin voida tehdä valintoja näiden välillä. Ja, ja tästä mä pääsen muun niin yhteen lempivertaukseen. En muista, kuka se oli, mutta joku, ten, oliko se nyt Federer vai Agassi vai joku, joka siltä kysyttiin, että et kun tennissä on sellainen laji, jossa vaaditaan hirveän monipuolista osaamista, että pitää löydä kämeneltä ja rystyltä ja syöttää ja vollia ja on tekniikkaa ja on taktiikkaa ja kaikkea tämä tyyppistä. Että, että mikä on harjoittelu filosofia. tämmöisessä? Niin sanoo, että, että, jos, on tuota, jos laji, joka vaatii monipuolisuutta, niin silloin pitää harjoitella monipuolisesti. Mutta sitten on kaksi asiaa, mitä pitää harjoitella vielä enemmän. Että toinen on sun suuri vahvuus, koska niillä voitetaan otteluita. Että et se, missä sä oot kaikkein paras, niin sä et ikään kuin sitä pitää harjoitella vaan lisää ja lisää, koska sillä voitetaan. Ja sitten on suurin heikkous, koska sillä hävitään otteluita. Mm tämä on niinku musta se filosofia, mitä niinku kaupunkitasolla minusta niinku on pakko ylläpitää, että kaikkea pitää harjoitella, kaikkea pitää tehdä. Niin mitään näistä niin ei voi niin väheksyä. Kaikilla no, on niinku merkitystä. No, sano nyt, Eest mitkä suuri pitää, baafu, se suuri heikkoa, musta suurin vahvuus ja suuri heikkous suurin heikkous tässä <lip> on, on niinku se, että kuitenkin kansainvälistymisen, niin kun, me emme ole riittävän kansainvälinen kaupunki. Se on että suuri me, heikkous. Se on suurin heikkous, että me ei ole riittävän kansainvälinen. Et suhteessa meidän keskeisiin kilpailijoihin, niin tämä ei ole – tämä ei ole riittävän kansainvälinen. Täällä on liian vähän ulkomaalaista kaikkea. On sitten kysymys ihmisistä, yrityksistä, äh, äh, ravintoloista, mi mistä tahansa. Ja, ja kyllä on ollut se, suuri vahvuus näistä kuitenkin meidän koulujärjestelmä. Hmm. Interesting. No, right. Nyt on varmaan tunnin verran. Ainakin. Vähintään sen verran. Onko vielä jotain, mikä olisi kielen päällä? Tässä ihan loppuu. Janne, Pyritkö sä toisella kaudella? <laughs> tota, Tämä on vähän semmoinen niin kuin – vakaasti uskon siihen, että, että ihmiset valitsee enemmän ja enemmän sitä, missä ne haluaa asua sen sijaan, että missä yrityksessä on töissä. Ja, ja kun ihmisillä on vain yksi elämä ja ainutlaatuinen elämä, niin miettii, että missä ne haluaa asua. Ja sen tyyppisen merkitys tulee korostumaan jatkossa ihan samalla lailla kuin ihmisellä on vain yksi elämässä, pitää miettiä, että missä se on sen aikana töissä. Että en mä ole varma vielä, että pitää katsoa, että riippuu, jos sulla on juuri muita hyviä, houkuttelevia, mielenkiintoisia ideoita, niin on vain yksi elämä, että jos sen aikana voi tehdä erilaisia asioita, niin sekin on houkuttelevaa. Toisaalta mä viihdyn älyttömän hyvin näissä nykyhommissa. Tämä on tosi hmm. Tarkoittaa kipyä, toi, että sä tulla pizzaamaan jotain uutta startuppia. <laughs> <laughs> you <Jynevän> on. <he. laughs> Eikö se olisi aika kova? Ajatelkaa. Ah. Äh, Jan vuori startup-yrittäjä, uusi pelifirma. Okay. <laughs> Siinä olisi kaupunki mukana. En mä, en mä, en. Sim Aha. City. <laughs> okay. no, sanois, Jyri, sinä sitten, että, että, sä asettua tänne ja syntyykö sinä aikana uusia Joo, nyt tähän on jännä tilanne, kun me ollaan aina oltu kesät täällä ja pyöritetty kahvilaa ja äh, vähän haisteltu tuulia ja nyt yhtäkkiä tultiin tänne, mutta tuota, siinä aikana, kun ollaan oltu täällä tämä heinäkuun, niin koronavirustapaukset on ruvennut rajuun nousuun meidän kotikaupungin San Franciscossa ja ylipäätänsä Kaliforniassa ja tietysti Amerikassa laajemminkin. Ja, ja mä itse asiassa mä olen järjestänyt siellä näitä koronatestauksia, tällaista populaatiotason testailua. Ja me ollaan varmaan nyt jo 30 000 ihmistä testattu ja jatkuvasti lisää Tulee todella paljon skaalautuu ylöspäin, että tota, ehkä vähän kun sitä näkee niin läheltä, niin ää, tekee kyllä tällä hetkellä niin mieli kyllä ää, pysytellä täällä, ää, laittaa lapset kouluun, että tota, todennäköisesti jäädään syksyksi tänne ja ehkä pitemmäksikin aikaa, mutta samaan aikaisesti niin kuin näkyy, niin kyllä siinä ää, mulla niin nämä asiat, mistä me nyt itse asiassa tässä just puhuttiin, niin, niin houkuttaa, koska mä luulen, että tämä aiheuttaa tämä korona tällaisen pitkäaikaisen, en tiedä onko se pysyvä, mutta se voi olla pysyväkin ikään kuin jonkun jonkunnäköisen hajautumisen ja pirstaloitumisen. Ja että me nähdään näitä, yhä enemmän näitä tällaisia uusia kasvujuttuja, mitkä syntyy Helsingin kaltaisissa paikoissa – Niissä on paljon etuja sijoittajan näkökulmalta, koska niissä on yleensä itse asiassa edullisempaa rakentaa tällaisia kasvubisneksiä. Se on vain kustannustaso matalampi, et cetera. Niin kuin pienemmin sijoituksilla saa enemmän palautuu takaisin, joka sopii erinomaisesti mulle. Vaikka samaan aikaan ne todennäköisesti ne isot diilit, suurimmat akvisitiot – edelleen ne niin mega-exitit ja pörssin listaus on nyt kenties niin kuin fasilitoidaan piilaaksossa ja niin, että kyllä ne Supercellinkin akvisition neuvottelut neuvoteltiin piilaaksossa, vaikka tietysti siinä oli ostajana japanilainen Softbank ja myyjänä suomalainen niin kuin founderi. Et tota, et mä en usko, että se välttämättä niin nopeasti muuttuu, mutta se tarkoittaa sitä, että nyt niitä pystyy tekemään entistä ja se odotustaso ja oletus on niin kuin enemmän niin kuin se, että ahaa, että tämä on ihan okei, ei ole enää pakko tehdä sitä. Niin kyllä se tarkoittaa sitä, että nyt tänne täytyy rupea pumppamaan näitä, näitä niin kuin ideoista teoiksi. Että tota, tämä haivi, tällaiset, että me tarvitaan mun mielestä just sitä niin kuin nuoren jengin niin kuin resurssointia nyt siitä, että ei enää katsota vaan, että pakko päästä sinne piilaaksoon ja mä oon ollut siellä sellaisena kopparina niin kuin vastaanottamassa näitä startup-ohjuksia. Niin käännetäänpä nyt niin, että sen sijaan, että suunnataan niin kuin kaikki niin <laughs> laukasualusta kohti sitä piilaaksoa, ö, niin ö, tehdäänkin tässä ja nytte, eikä lähetä mikään täältä ö, ja keskustellaan ihmisten kanssa Zoomilla ja rakennetaan ne niin isoiksi, niin että ne pysyy täällä ja se ongelma, ja on hienoa, että meillä on näitä menestyjiä et et cetera. Mutta niiden pitää pysyä itsenäisinä, listautua pörssiin täällä, ostaa muita firmoja, muuttuu tällaisiksi Googleiksi äh, tai niin Facebookiksi, tällaisiksi yleis äh, niin kuin tavallaan industry leading firmoiksi. Ja sellaisia meillä ei vielä täällä ole. Että se on tämä seuraava haaste, minkä mä näen, että mä mielelläni vielä itse urallani tällaisena startup-yrittäjänä sijoittajana niin kuin olisin sellaisessa mukana, jonka lokaatio olisi Helsinki. Tämä on niin se mun tavoite. Tähän on loistavaa lopettaa. No niin, hei. Juri ja Jan, oikein paljon kiitoksia vierailusta ja kiitoksia katselijoille ja kuuntelijoille. Ja kun katsoit tänne asti, niin muista pistää kommentteja tuonne YouTuben kommenttikenttään. Joo, ja kiitos munkin puolesta. Tila, tilatkaa nyt kanava ihmeessä ja laittakaa seurantaa, niin uusi jaksoja tulossa taas. Moi moi. Moro, moro.